Ei vittu, toi Sami on kyllä ihan saatana pelli. Ottaa vähän ylöspäin. Se pelaa vittu... Mikä se on? Toi Dr. Doom ja... Magneto, ja se osaa kummankaan takki Infinite. Osaa. Ei osaa. Kertaakaan ei osunut mulla. Jaaha. No niin siellä... On varma, ettei toi on James. Olen. Ai joo, se on... Ok, mäkin uskon nyt. Ah, niin mitä muuten vaikka tänäkin. Ihmiset tietää, kuka pelaa. Eikö tarvii puhua paskaa, kun... Hetkinen, peli mä muuten tekee, itseasiassa tiedä, kumpi pelaaja on kumpi. Aku on Captain America. Aivan. Eiku niin, siellä on Nova. Meemus on kehu, että se on Veskerillä. Harjoitelu on. Okei. Tai no kehu ja kehu mainitsi. Plasma Beam! Just sanoit, että et voi puhua paskaa ja sit sä puhut kuitenkin. Mä voin hyöstä itteni. I can't stop. Ei. OTG into super. Futta! Tää on vaikea kommentoida, kun mitään, tää on mitään jännää tapahdu, kun pelejät on paskaa. Noniin! Doomi olis saanut vastaavasta tilanteesta kommo. Se on saanut monta kommoa, mutta ei mitään tapahdu. Mutta kun viffataan superi. Oo, noni! Uu, jee! Ja se oli osumalla miinussa, kun ei osattu mennä alaspäin. Welcome to Marvel. Everything you do, you're doing wrong. No, toi on kombo, mutta... Siinä oli kombo. Se oli kombo, se tappo. Ei kun tappo mitta. Siinä oli... Olis ollut kombon paikka ensin. No niin, nyt siinä on kombon paikka. Toi ei oo kombo, no niin, siinä on liikkuva kombon paikka, Haggar. No. Ei tarvi komboja, jos tummuna vaan... Missattu takio... Oh, mikä donkki! Oh no. My god! Ennakoi Kapteeni Amerikan hykyn äsken. Oh, no niin, nyt lähtee. Akku, mä uskon suhun, en usko enää. Tää on turnauksen eka kierros. Ei, mitä tästä tapahtuu? Tää on liian high level. Mitä tälle sanoo? Hakkar krumples maa. Ensimmäinen... Ai niin. Mä en sanonut noille, että on BO5. Vitsi, meitä on kyllä perseestä, mä oon ihan samaa mieltä. Ei vittu, nyt me ei saada pitää käydä huutaa noille, että on sit BO5. Se on Marvel, tietenkin se on. No kyllä nyt sen tietää, että on Marvel. Siis... No mä oon ihan sata varma, että tietääks just nää kyseiset. No kyllä Aku tietää ainakin. No Aku tietää. Luulis ainakin, toivoisin ainakin. Ei sillä niin huono muisti ollu. Foot dive! Noniin, let's go. Noniin, hyvä se... Noniin, tag, oho. Yeah. Miten ton droppaa tosta? Helposti. nyt piti testata, että lähteekö se. Damn! Noni... Ai. Mä en ymmärrä. Eiks toi oo ihan vittu 6CF-liike toi? Se on 6CFL, joo. Miten sä kuseet sen? No, jos se ei oo pelannut peli vähän aikaa. Oi jumalauta, se on joka pelissä. Tekkenissäkin on 6CF-liikkeet, come on. Tää on muuten vaikee Tekkenissä. Jos osaa tehdä Deathfistin, niin osaa heittää ton vitun kilve. Ja Aku varmasti osaa tehdä Deathfistin. No, Aku osaa tästä kombo. Kato. Ei toi oo. Ei. Joku on joku, joo. On se Aku. Sori, mä katsoin väärin. Niillä on molemmat Doomit. Weak! Doomussa, niin... No niin! No, ei... No niin, hei, aah! Tuotti niin paljon vastustajaa, että päätti heittää, vaikka se osui. Nice. Noni. Nyt. Kato, se on se respect, kato. Ei tätä kattoa, jos voi juoda kokista. Tulee nenästä ulos. Anteeksi meidän Coca-Cola-sponsorille. Tuotteen ei sovi tähän peliin. Se oli 2-0. Sami hiljaa, kun et oo edes täällä pelaamassa Marvelia. Out of my way! Akulle. No niin, nyt saanko me... Olikin resetti! Ei olis tarvinnut edes käyttää X-Factoria tohon, toi S on safe. Weskerin S. Mä tiedän, ei se kyllä sen takia laittanut sitä mun mielestä. Ei se varmaan laittanut, mut...
No kyllä mä oon, niin. Näytti enemmän paniikin X-Factor. Oh no, I need backup to send you an out of here! Come on. Mä en ymmärrä tota... Novan huutaa, jossa on Astrid, se huutaa peloissaan out of here! Onko se huomannut vielä? Ei se mun mielestä peloissaan sitä huuta. Kyllä se huutaa sen peloissaan. Se mun mielestä peloissaan on. Kyllä se. Ei Nova ole koskaan se peloissaan. Se kuulostaa siltä ainakin. Oh nice, sä, hyvä kun. Sä oot kuullu väärin. Hyvä kun. Energy Javelin! Energy Javelin! Come on, come on. Hidden missiles. Hidden missiles. Toi ei suojaa Hidden missiles. Ei tosiaan. Mikään ei suojaa Hidden missiles. Paitsi... No one, toi on miinusta osumalla, mutta ei punishia tietenkään, koska... Mikä speed tackle vai? Joo, jos sen vittu jättää yläviistoon. No joo, no jos se jättää ylös. Toi on jättänyt sen joka kenttä yläviistoon, kerran siitä tulikin punish. Paras selostus sisältä ja keskustelu hahmojen tunteista. Musta tuntuu, että Doomia vähän potuttaa, kun se ei vieläkään ole maailman valtias. Mielestäni Doom on aika vihaisen kuulonen ja... Aika närästynyt tähän matsiin, kun... Ooh, Hunkar, let's go! What can a man say against such reckless? Come on, oh, come on. Hey, that's it! Yes, yes! Oh! Olikin rese. Hey! Hunkar voitti Doomi, what is this? Oh shit, kanon matcha. 1-2. Mä en oo ikinä nähny Hakkarin voittoskriinen, mä pakko sanoo. Etkö? En edes KB Et sä oo kattonut tarpeeks, Marvelit. Kyllä se on voittanut. Oman osansa turnauksista. On se kuulemma voittanut. On se voittanut. En mä usko. En mä oon nähny. Uuu, ei olis tarvinnut, se oli ihan oikee range. Pusi koko juttu. Tuhlas mittari. Ei saa, mä vaan pitelen tätä melkein täyttä kokis, mutta kädes kun ei oo aikaa suolata. Noniin, nyt on hyvä taako. Hei, kato combo. I got this, ja mitään ei tapahdu. Jei, akun pitäis opetella air dashan. Noniin. Mist tietää? Liian hidas. Mist tunnistaa Nova pelaaja siitä, kun mässätään Javia ihan helvetistä. Sit sen takia mä en oo Nova-pelaaja vielä. Niin. Fuck. Exposed. Live. Kuulis, et sä olisit Nova-pelaaja, et sä pelaat Meltyä. Eiks siinäkin mässätä Jabia? Mikä? Meltyssä. No, siinä kyllä mässätään aika paljon, mutta ei muu. Ei tarvi silloin niin hyvät napit. Mutta ei puhuta Meltystä enemmän. Ei puhutakaan. Nyt on Marvelin aika. Power of the Nova 4! Kumpi ok. Doomin food dive hävisi jollekin, tiedä. Kyllä se voi hävin. Voi, mutta ei se häviä. No niin, tapas se. Sulla oli mit... Come on! No, siitä lähtee. Tappo. Ei tappo. Hankari. No niin, Energy Javelin. No niin. Avas itsensä. Tuholle, ai, ei osu. Eikä punish, come on, vähän... Ole rohkeampi. Rohkeampi, Aku. Se oli rohkeutta. Hakkarilla ja Doomilla on yhtä monta evoa vyönä, mutta tiesitkö? En. Nyt tiedän. En mäkään itseasiassa ajatellut asiaa, se on 3-1. Laskitko vittu? Taas laskee. Nähän löytyy Wikipediasta ne kaikki tulokset. Mitä muu on voittanut, kun... Doom ja Hunkar. No siis... Ai niin, toi Morrigan on ainakin. Kerro. Mut siinäkin on Doom, kato. Lasketaanko se? Lasketaan. Ei. Se ei laskettais. Mä en sano, ettei laske. Sulla peliä. Mutta siinät on vittu pailla. Ei vittu, miksi me ollaan vastakkain tuolla heti ekana? Niin ne vaan meni. Ei vittu, mä vihaan valitettavasti. Rig bracket, niinku James sanoi. No, jos mä olisin rikannut ne, niin mä olisin
rigannu itteni suoraan Grand Finalsiin. Ei sitä niin voi rigata. ehkä kolmen pelaajan niinku niin. Single-elimissä pystyt, mutta... Sä et pysty edes kahden pelaajan single-elimissä tekemään. Joo, etsitään Bryonia ja Jerkkoa ilmeisesti tuon alakerran. Hetkinen, toivottavasti vaan hetki. No mitä kiertit, on paskaa tässä semmoinen. Päättän, että kaikki tallentuu. Mä oon yleensä täysin valmiin. Noniin, tie. Ketäs kissa? No, pelaa töitä tässä. Kiekki. Mitä? Deep is a real nigga. Epp. Rigga. Lukee se rigga? Siin lukee rigga. Kato se vaan. Huut rigga. Voi ei. Luin väärin, koska N ja R näyttää samalla. Voidaan kytätä tästä kamerasta, kun sitä paikaa. Mä en saa mitään selvätyskumppista. Siellä on pimeet. Ei, jep. It's too dark. No, siinä on, kato. Diamondin lähin sukulainen Fry on nyt kamerassa. Fry Minion. Meneekö se treeningin hetkeksi aikaa? Taitaa mennä. Ei. Odottelen Jerkku. Mitä se on? Toivottavasti joku etsii sitä. Täältä on vähän paha laskeutua tuonne etnäkettä. On, ei jalat pistä. Hyvä. Puhas meidän sponsorista Coca-Colasta. Oho, olikin täältä. Joo, mä tuon meille molemmat kaksi. Täällä se on kyllä aika hyvä näköala. Joo. Mitä muuta maksia, mitä meillä voi olla? Ei oikeestaan. No. Otan tää eka kierros. Aku! Sitä Jerkku on löytynyt mistään. Sitä Jerkku on löytynyt mistään. Ja en tiedä, mitä sun turnaus on. Onkohan meillä enää katsojia niinku Marvel alkaa? Eikö se nyt tuli yhtä? Ei. Kaikki lähtenyt. Ei, mutta ei tää vissiin näin toimi. Toi bugaa. Kuitenkin Sami on paikalla. No niin. Kaikki on paikalla. Musta Pete Finn. All the warriors. Olli on vieläkin kattomassa tuolta, soltanus. Niin. Moikka. Moikka. Olli, tuu kellariin huomenna. Olli, tuu kellariin, niin... Totain. Mä en tiedä, mitä me tehdään. Mä en voi sanoa K13. Oh. Mä en kerro enempää. Taisi Jerkku löytyy. Yes. Thanks. Sieltä taitaa. Let's go. Yes. Yep. Eli kun ei toi ollutkaan Jerkku. Siinä on Jerkku. Tiedätkö, osaa sitä Jerkku pelata? Osaako? En tiedä. Se on Mortal Kombat. No, ei. Jos se on Mortal Kombat, niin se ei osaa mitään. Hetkinen. Mitä edes dissata, fuck? Ne pelit ei edes tata. Sitä katsotte NRS-pelejä päässä. Mä voisinkin pitää Injustice-turnaus ihan nyt tän jälkeen. Havaa sua varten. Sä voisit maksaa meidän kaikkien palkintorahat sit. Se likaa sille NRS-pelejä.
Niin niin, mä sanoin! Linkataan Bracket. Mä en oo linkattu. Ei niistä saa niinku järkeviä tekemään. Ei saa järkeviä, kun puolet osaa ja puolet ei osaa. Pitää olla Casuals Only -turnaus. Eikä se oo Jalis vs. Diep heti kärkeen, kun heti kärkeen oli Aku ja Neemus. Ja tota... Ei meidän molempien ekaa peliä. Niin. No semmosia. Semmosta elämää on joskus, mä tiedän, miten mä oon järkevämmin saanut ne laitot. Olis laittanut mut jotain helpompaa vasta. Olis antanut mulle periaatteessa toisen pahin. Olis laittanut mut meemiksen. No mut sit sä olisit ollut alempana bracketissa, sä olisit seuraavaksi joutunut kumminkin jotain no, parempaa vasta. Sä saat enemmän pelejä, mitä pelaa. Pitänyt lämmittele meemikseni vastaan. Mä en vielä tiedä, että pelänkö mä Iron Fistia. Aha, Jerkku pelaa Dormammu Deadpool Sentineliä. Morrigan Nova. Morrigan Doom Nova. Morrigan Doom Nova, taitaa olla ihan oikea. Taitaa kyllä olla oikea. Onks se oikea? Oh. Siinä on. Brian Morri Doom. Ja Jerkku. Nyt ei näytä kyllä ihan legitiltä Morriganilta. Ei ku soul. Ei ku... Brian pelaa sitä semmoista Shell Kick Style Morrigani. Se on nyt Sami ihan oikeesti. Varrigan, olis Rigan Tulkulaisten puolesta. ei tässä on rahaa linjalla Sami Nohate. Jep. Tässä on vaan maine ja kunnia. Turun maine ja kunnia. Tie! Olis pitänyt pyytää toinen mielipide sulta selvästi. Toinen mielipide, this is shit. No niin, kato, sieltä lähtee Solfist. Yksi. Solfist. Mitä tää on? Jotain Sefa Pussissi. Se on se laatu, ei se soulfist, määrä. Soulfist. Oho. Tää ei näytä edes Marvin. Tää näyttää niinku Sefältä. Kato. Tää kenttä pitäis kyllä bannata. Tää kenttä. Tää on ihan kauhean. Tää on Black 4 versio, eikö? On on. Ei lataa. Ei sitä saa poistaa. Ei kun mä luulin, että se meinasi, että jos tää olis ollu PC:llä, niin tää sais varmaan pois. Mitä PC:llä ei voi? Siihen voi vaan modata lisää hahmoakin, jos joku oikee. Niin. En tarvi kyl lisää hahmoa. Onks varma? Olen. Sata varma? No, aika sata varma. Yes! No siis kyllähän noit hahmoja aina voi laittaa lisää, mutta... Mä olisin tyytyväinen näin. Siihen MVCI-hin voisi modata lisää. Level 3. Siihen ei tarvis modata edes. Siihen pitäisi ihan suoraan vaan lisätä. Ei. Huutakaa Fryonille, että tässä pelissä on Super Jump. No sieltä löytyi Super Jump automaattisesti S-stä ainakin. Oho, kombo. Oho, tappokombo. Ei. Oo, mikä mix-up. Jerku, Rekki, shop. Damn. Noni, käy incoming. Ei mitään. Noni. Mitä tää futsis on? Ei tää oo Sefa. Come on! Ei. Tää näyttää niinku joltain huonommalta kofiilta. Tässä on tulevaisuus. Syksyllä se tulee, syksyllä. Tää on tää preview-versio tästä MVCI:stä. Pelaa niinku cross-decken. Yksi nolla. Se oli kyllä kaunis, että lensi sitä Ronia. Oli muuten aika koominen sattuma, että Brian vastaa Jerku, koska... Oho, tää näin tapaa. Olikin pitkä button checki. Oliks se vaan button checki? Tää huuda samaa vittu. Aion! Pelissä on Super Jump, käytä sitä! Terveisi Sami! Yeah.
Ei oo koskaan nähnyt Wing-Quartin Nova vastaan, kun se ei oo koskaan akkurissa. Miksi Nova ei oo saanut? Koska Nova on niin hyvä pointti. Niin, vasta. Joo joo. Tävi. Kuinka kauan nää mahtaa oikein? Siellä on jotain niinku makroja käytössä. Makroja? Ei, siellä mitään makroja. Dash-makro. Niin. No ei, noi on makroja, noi on vaan pikana. Katsotaan. Nyt haluaa alas. Petettä sen makroja. Asille. Mitä tämä... Onkohan siinä tikussa jotenkin napit väärinpäin? Alkaa nyt vielä oikein. Rauha leppiin. Tää on kyllä aika hyvä. Puunkotaso on tämmönen buttercheck. Oho, matsi ohi. Mun napit on vähän paska. Eli 1-0 Jerkulle. X-Factor toimi Nova on kaunis. On, sen on se kyllä. Aatsin. Se on edes vaikea se. Aika ilkeä hahmo. Nova X-Factor kolmosessa. Tää hahmo ei ollu sieltä. Sienko. Hyvä. Orjaa, ei oo. Kiitos, Tiet. Kuulut vähän paremmin nyt varmaan. No, mä huudan niin kovaa, että se oli ihan taktisesti siellä sivussa. No, vedetään sitä vähän kauan. Jep. Hyvää lentoa. No niin, kato. Hyvä DP, hyvä DP. Sol mist. Ei me... Sami tuskin tarkoitti, että tee superjump solfisteen, mutta otetaan... otetaan mitä saadaan. Uuee! Down. Noni. Niin, mulla jäi se tarina ihan kokonaan kesken, mutta... Nää Helsinki installin kaikki, joka ikinen peli. Tää on mistä on pidetty turnaus täällä, niin on ihan se on ollut Fryan vastaan Jerkku jossain kohtaa. Oikeesti? Joo. Se on vaan kanon matchup. Yep. Aina se, että sun tarina on se, että jokainen turnaus, kun täällä on ollut, on ollut vitu hidasta. Jaha. Se olis mun tarina ainakin tästä. Säfä aloitettiin joskus 12 ja se on ollut, se loppus alle tunti sitten. No, mä en pitänyt sitä turnausta, niin sen takia sillä kesti niin kauan. Mitä? Totta. Eilen meni nopeammin. Niin. Hyppäsit sieltä pölvästi. Noni. Ja pressure. Ei, hyppäärä suunta. No niin, nyt on oikein. Noni. Jump back, purit. Ketä? Miten toi inputtaa tota koko ajan noin tommottiin? Mitä kuka? Se tekee fullscreen snapbackkejä toi Fryon. Silloin varmaan nappit nyt taas. Voi vittu, tulee, onks tääkin button check? Jokainen matsi uusi button check. Yep, let's go. Cross up overhead. Se oli hieno, harmi et sit ei tehty yhtään mitään. Se oli niin pitkään maassa, et sit on sunnolla saanut harttakin. Vanillas Deadpool saa muuten tosta overheadista. Se laskettiin maaliikkeeksi silleen, että se pystyi tekemään maaspessua siitä suoraan. Koko sen ajan, mitä se oli ilmassa. Mitä vittu? Se voi tehdä overhead whiff cancel siihen low syöksyyn. Entä jos se otti osumaan sen aikaan, oliko se ilmassa vai maassa? Mitä? Entä jos se otti osumaan, oliko se ilmassa vai maassa? Mun mielestä se oli ilmassa. En mä muista miten päin. Onpa hölmöä. Se oli hienon näköinen. Aika broken liike. Mä saatan muistaa väärinkin. Sami voi selittää paremmin. Ei tarvi. Ei tarvi. Nyt seurataan tätä... Masterfuckia.
4 pelisekuntia jäljellä. Ei oo mitään. Ei oo mitään. 4 pelisekuntia, eli nähdään 20 sekunnin päästä. Oh, yksi sekunti edellä. 2-0 Jerkulle. Magic Pixel. Oho. Luin virheellisesti vahingossa. Se tuli! It's here! Ei saatana. Ai jää sinne spessakaan. Oho, patsi Alkadia. Let's go. Kato, siellä. Se on 2 Soulfistia kentällä. Ilman niin, fly, ehkä se, ilman ehkä se ei tiedä, canceli. Että voi olla enemmän kuin yksi, se ei edes yritä. Street Fighter pelaaja. Oho. Tää on kyllä aika... Ei näitä Marvelita kyllä yhtään. Sitä näyttää aika Marvelita. Siellä on toi Firebrand kato lentämällä. Se odottaa, että swooppaa siellä UK-kapulella. Kato, siinä on kombo. Pick up ei tehnyt. Suffer. Lentää. Niin on. Koeta tähän keksiä jotain sanomista. Ei hätää, me pelataan osa losersista sitten off stream. Piilotetaan losersit pois. Me varmaan kaikkia piilotetaan. Tää eka kierroksen losersit sitten. Oho. Pitäisikö huutaa tuolla Fraudella, että siinä on... Kyllä se tietää. Kyllä se tietää. Se ei vaan osaa. Ei se yrittääkö se edes? Mä tiedän yrittääkö. Kyllä mä nyt ymmärrän. Mitä mäkin oon joutunut välillä random selektaamaan Morriganin, niin ei ne vaan lähde tollain vaan. No kyllä se voi olla paremmin lähteä kuin näin. Ei millään pahalla Fryonille, mutta sä oot ihan paska. Astravision. Double team! Shell kicks. Double ei, shell kicks. Double teamilla ottaa turpaa. Miksi ei saa tuplaa damagea? Se vois kyllä ottaa. Se olisi aika... Vai pitäisikö se ottaa puolet damagesta? Se on vaan puoliksi. Hetki. Aikalla. Oko. Noniin. Tapas. Ei kuole. Nyt tulee kansel. T-O-U-A-A. Varmaan mua olisi tehnyt kyllä ihan kivasti äsken. No nyt kuoli. Ei tarvi. Mä olin väärässä. Nyt kuoli. Okay. Nova pelaaja. Bang. Noniin. Bang. Se oli siinä. 3-0. It's finally over. Seuraavaksi. Olvaha vastaa. Pelirks. No ainakin... Joo. Hyväksytään. Mä laitan nuo nimet. Joo, se toi otti sun peliin suuttu. Ai niin, tässä on kato tää Hitbox OS. Mä en oo vaihtanut justiinsa Hitboxiin. Niin ei se voinut osata noit liikkeet. Aika bitch. Sen takia ne ei lähtenyt. Ehkä akukin oli vaihtanut kato. Aika bitch, joo. Muun muassa sen takia ei pystynyt tekee jumpia, niin... Olikin levy... Joo. Joo, sit kun mä hävin Diepille, mäkin olin vaihtanut Hitboxiin, se oli ton niin. Se oli vähän näin. Hyväksyn!
Sammi turpakin, et sä hyväksy. Et sä hyväksy tommosia excuseja. Kannattais hyväksy. No niin, lähteekö? Joo, onhan siellä. Olvaha ja... Olvaha vastaan. Toinen mies. Eliriks. Tää on double. Mutta voitte itseasiassa niin, vois kyllä käskeä teidät jo offstreamiin pelaamaan, mutta ei täs voittaa. Ei voi, ei siellä oo. Ja kun sit sä laittaa tota loppu. Ei, mut ei nää silti pelaa tosiaan vastaan. Ei, mutta... Tuli 3-0. Se on vasta seuraavista matseista. Sä meet puutamaan sinne niille jotain. Too sweet. Noniin, lähti. Olvaha on... Hetkinen, mä en tiedä kumpi on kumpi. Mä tiedän. Ei kun mäkin tiedän, joo. Siis... Osaaks no. Olvaha pelata tätä peliä? Osaa. Okei, hyväksytään. Elikkä nyt saada vähän hypeämmin matsi. Ja niin siitä lähtee hakkar kombo. Heti Wolverine vittu. Joo, kunnon mässit oli. Fuck Wolverine, mä oon samaa mieltä. Vittu se dive, jumalauta! Se on ihan hyvä se dive. Mitään ei tarvi korjata. ihan hyvä, joo. Ihan hyvä. Noni, Doom Mirror, let's fucking go. Onks ollu vähän Janneen parempi sun mielestä? On. Ei se, että se paljon vaatis. No siis on se pelannut, se on ollut turnauksissa. Okei. Okay. Mä tiedän. En mä tiedä, onko se nyt kauheasti pelannut. Kyllä se näköjään osaa kompata ainakin. Luju. Ja setupit. Jep. Ei ottanutkaan. Full screen foot dive, se vielä blokkaa se saatana. Vittu mikä mies. No niin, lähteekö kompa? Mikä tää saa? Sä haluut on Phoenix. Totta. Hetki aikaa vielä tappaa se. Fine. I'll bring the law of nature to you. Noniin. Saako tapettu Phoenixille mittari tai ei voi? Ei, saa. Olin väärässä. Varmaan vituttaa. Olis kannattanut laittaa X-Factor pää tossa. Olvahalla yksi. Oho, kohta on kaksi. Ei Sä haluu sen Phoenixin varmaan tälläkin kertaa. Totta kai haluaa, niin... Toivottavasti mäkin muistan, jos mä joudun sitä vastaan jossain pelaamaan. Come on! Miksi Janne teki? Mitä? Janne teki blokkin, sinä... Se oli vahinko. Ei tommosia vahinkoja. Melkein kaiken pelata striimissä. Joo, siis me pelataan toi eka kierros noista losereista varmaan off-streamia. Joo, ettei tuu samanlaisia matseja kuin Freya vastaan toinen mies. On oikeesti vähän väsyttäviä kuitenkin. Only the best on this channel. Kuten se koffi. Lariaaa! Mihin sen mittarit katoaa? Tai sit me voitais vaan pelata kaikki striimissä. Pelata kaikki striimissä? No en minä tiedä. Se on ei me, ihan ei me voiteta ku kaks matsia off stream, jos me oltais. No joo, totta. Sit tulee kumminkin ainakin jokaisen loser matsin joku, ketä niin, osaa pelata. Sit voi kattoo, jep. Me voisit kattoo perästä, jos tapahtuu jotain hauskaa. Onks tässä konsolilla ainoastaan Vergil japaniksi noin? En tiedä. Siltä se kuulosti ainakin. Sit kun tulee mun vuoro, niin mä aion kyllä korjata asia. Tai laitatko kaikki englanniksi? No en. Vai japaniksi? En. Vaan? No sekasi. Kyllä Vergilin pitää olla englanniksi. Se kyllä voi olla. Dante ja Wesker kans. Ei Dante. Wesker voi olla japaniksi. Dante myös pitää olla englanniksi. Juu, todellakin. Piu! Mitä tapahtuu? Foot die. Spencer Japani. Pelas kuva Spenceri täällä. Joo, Meemunson. Aivan. Ei mut Spenceri, ei se pelannut Spenceri. Ei kun, mulla on Spenceri, mitä vittu tiiä? Niin sulla on Spenceri. Pölvästi. Mä vaan tarkistin. Bionic. Onks koskaan kuunnellut Spenceri Japani?
Ai niin, Stickmaster olen. Mä katoin ton... sen jonkun Spencer pelaa jonkun tutoriaalia silloin. Aivan. Mä en muista, ketä se jätkä oli. Joo. Sä varmaan tiedät. Luultavasti. Kaikki hippat. No niin, sieltä lähti oikein kombo. Nyt tää osuu... Joo. Frame trap! Olikin se tuppi. Oli kyllä. Wow, stop me. Noni, Hakkar vastaan Darfin, fuck it, let's go. Vai onko sillä se setupit valmiina? Katsotaan onks se. Ei oo. Ei se varmaan... Oli. Olihan ne. Se oli aika hieno. 2-0. Fuck it, lariat. Ketä on... Ai niin, Olli. Mä en sen nimen aina. Toni pitkä aika. Mä oon nähnyt sen... Did you know, Olvahan nimi on myöskin Olli. Täällä on Helsingissä Olli ja Turussa Olli. Oliko se kolme jo? Mä missasin yhden. Meille se oli... Se oli kolme. Oliko? Seurataan peliä paremmin. Palata. Olvahan hakkas nopeesti. Seuraavaksi on... Pitäisikö ottaa vaan suoraan ylöspäin tästä? Stickmaster vastaa Aku. Oko. Okay. Kuulostaa hypeeltä. Menee diplomatisoimaan ihmisiä, tuleeko striimiin vai ei. No niin, pelaajat löytynyt. Mitä tapahtuu? Joo, se on Stickmaster vastaan Aku. Stickmaster versus Aku. Onko se kirjoitettu jotenkin oudosti? Mä voin kirjoittaa. Tää on Annaks sen tölki sit? Ei sitä tölkkiä, vaan se. Siin edessä se. You're welcome. Sit otetaan player cam, mitä tää on sinne paikalla. Aku ainakin heräs jo, mä en tiedä missä stikki. Mistä näkönen? Mikä näkönen se on? Aa, nyt se nousi. Toi jätti kävelee tossa. Se on samalla nähdä. Ja sinulla. Siitä tunnistan, mikä näyttää kenen. Näyttää miltä? Keinisi. Joo. Mä oon samanlainen hattö. Samanlainen build. Niin. Erinäkö. Master. Sano pelannees kyllä nytte PC Marveli aika paljon. No. Ja Olli kanssa. Tiedätkö sä yhtään tiimistä?
No, en mä tiedä mitä tiimiä se nykyään pelaa, mutta jos sä pelaa sitä samaa, niin sillä on Spencer Iron Man Rocket Raccoon. Wolverine. Ah. Siellä on Spencer, Wolverine ja Iron Man. Se Rocket Raccoon on jäänyt tiimissä. Se on aku tuolla oikealla. Joo. The fight is on. Napit kuntoon. Niin no se... siellä oli kyllä sen verran vaihtelu äsken. Mäkin. Oi oo! Jeesus. Hyvä että kattoivat. As. Sieltä lähtee. Aa. Tää on makro. Limäärästä pois. Okei. Okay. Hujaa kulkee. Toivottavasti mä näen jotain jännää Spencerin tavaraa tai ne sitten. Luultavasti näet. Stickmaster tykkää just kaikennäköisestä tekistä. Mä haluaisin ainakin nähdä vittu fotosirmejä, mitä mä en osaa. Mutta osaat, siellä ei oo nyt Spencer pointissa. Ei, mutta varmaan ottakää siihen. Saattaa olla, ettei pääs käyttää. Joo. Voittaa akut pelkästään Wolverine. Wolverinella on vähän semmonen tyyli. Joo on. Tänne tälleen. Se suma. Olikin resetti! Oliko toi joku Pixabyry? Olisi jos se Yes, I fucking love you. Let's go. Miksi siellä oli vittu crouching L, miksi? Se yritti taklata laitilla. Mikä inputti siinä? QCB. Sippasko toi vai? Nice. Emme. Oho. Aika rohkeasti siellä hoota. Joo. Overhead to the yeah! Kompo. Ihan perus komporouti. Ei käyttänyt vielä seinäbounce. Mikä lähtee uudestaan. Tai sit se vaan ei käytä sitä. Tarvitsi helpomman kompo. Tuu. Voin ottaa painas tänne. Oho, hokas. Hokas crouching M. Footback. Niin. Aaaaah! Voi voi. Siinä olisi ollut kuollut Iron Man äsken. Nyt on kuollut jo. Iron Manin S-lul. Se on kyllä aika lul. No. Mä en muista mikä näköinen se on. Se potkaisi sen suoraan ylöspäin. Siinä on tosi huono hitbox niinku eteenpäin. Oho. Niin, ja sitten akuotta osuu. Sekään ei toimi seiso... Tai toimi se seisoviin, jos sä konfirmaat sen, niin... Se konfirmi työntää vastustajan niin kauas, että sä voi käyttää sitä enää. Mä laitan tuon niin nopein installin kanssa. Niin on. Helsinki installin kanssa. Solo bomb. No niin, let's go. Vakuutus oli kunnossa. Jep. Joo, Stark vahinkovakuutus. Kyllä. Siinä oli taas. Nyt droppas kyllä. Ai niinku toi, onks toi yks framme sen jälkeen kun se flashaa? Ei se oo, mut ilmeisesti oli kerkis. Ihan melkein. Niin oli, näytti ihan kombo, siltä. Ota kombo! Kiitos. Noval voi wiffata nappeen niinku, jatkaa kombo. No, se osu sitten sillä... niin osu. Oo, mikä onkaan liike. Odota. Mä en muista liikkeiden nimen yhtiä. Tuleeko overheadi taas kohta? Noni, missäs? Bionic arm. Bionic! Hei, oliks tää muuten jo 1-0? Vai onks tää ekaa matsia? Mun mielestä on vasta ekaa matsia. Ei ole. Mitä voi olla? Ei ole, Stickmaster veti jo. Vittu me seurataan peliä hyvin näköjään.
Se mitä, onneksi Sami seuraa. Kiitos Sami. Välität enemmän Marvelista. Mutta se ei ole mitään uutta. Oho. Nyt se on 2-0. Nyt mä seurasin Belliä. Ai. Ui saakka. Viimeinen osuma Unibeamista. No niin. Uudestaan. Let's go, let's drop down. Plasmaa vähän. Come on. Mitä vittu tapahtuu nyt? TAC tapahtuu. Joo. Ja. Onks toi niin airtight, et siinä on autoblokki tuohon mix-upi? Missä? Tuohon cross-upi. Riippuu. Joo. Se riippuu tilanteesta. Se on kuollu. Onks sillä X-Factor täällä? Mitä helvetti? On, kummallakin. Miksi? Pelotti vissiin liikaa. Unacceptable, just niin no. Wolverine. Joo, Wolverine kannattaa käyttää se, jos sä tiedät, että on tapettu jo. No niin. Sillä on niin hyvä miksa. On se kyllä aika hyvä. Se saa tietyn sit. Ooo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 o
saat se ainoastaan ton, toi moodi päällä. Aa. Ja sitä nyt kyllä paljon lämää. No siis se kantaa nurkkaa ja sit se voi tappaa sen. Oho. Se meni se on siinä. Ihan droppi. Noni. X-Factor. Ai kun ei saatukaan. Se on 3-0. Onks se sit meidän seuraavaksi? Ei, siellä on vielä yksi ennen meitä. Eikö se on meidän seuraavaksi? Mä laitan ton... Ei kun tossa on toi James Lipp ja Jerk. Stickmaster 3. Eikö se ollut Stickmaster Void 3-0? Skipataan toi mun ja onko varaa selostajia? Onko varaa selostajia? Ja koitetaan etsiä semmoista kohtaa. Löytyykö yhtä hypeä kuin tiedä? Löytyy helposti. Mä oon kauhean hype. Olli. Joo. Olli yksinään on sama kuin me kahdesta. Mitä se oli? James ja... James vastaa Jerkki. James ass lips. Tää on oikein. Ja... Oh. Mitä sä teit? Jerkki. Kato tiedä tossa. Kato tossa. Moi. Kato, jatka kävi vaihtamassa napit etukäteen. Damn. Uutta tekijä löydy. Tuo siis James Asslips vastaan Kirby. Edar kysyi mulle tänään, että miten tuo kirjoitetaan. Sitten mä yritin selittää, että kirjoitat sen kirjoittamalla ensin James, sitten Ass, sitten Lips. Sitten se ei vaan millään tajunnut sitä, mä selitin sen 3 kertaa sitten. No. Jotkut on yksinkertaisia. Tähän oli suoraan oikein päin. Joo. No niin, James, tehdään. come on. Älä droppaa. Ei, James. Ei se. Mä pääsin sanomassa 3 sekuntia ajoissa, kun se droppaa. Mä meinasin sanoa just lause. Jos lause olisi sanonut loppuun, niin se olisi ollut, ei, James, droppaa. Commentator's curse? Toi on overhead. Niin, se taisi olla UB jopa. Siitä on aika vaikea saada UB. No joo, mutta vaikea blokata on helppo saada. Niin, niin. No, ei siinä tarvi muuta kuin vähän mashata, ettei se oo. Silloin ne vaan osu. Ei se UBkaan kovin vaikee.
No et sä sitä kauhean helposti saattaa Kapteeni Amerikalle. Vastustaja pitää purta maahan asti. GG, se oli siinä se. Annan suoraan 3 piste James. Sitä tii. Mä valmistan vaan. Apu on kyllä semmonen hahmo, että jos sitä vastaan ei oo pelannut paljon, niin... Miten se niin? Tuhoaa ihan. Ei kovin vaarallinen näytä. Mitä? Ei Kapuni mun mielestä kovin vaarallinen. Vaarallinen? Ei vaarallinen, mut vaikea pelata vastaan, jos ei sitä vastaan pelannut. On se aina UP, älä nyt pitä. Tiesitkö Jalis, että tommonen ei oo koskaan UP? No, joo, periaatteessa se ei oo koskaan UP, koska kun sä nousit seisomaan blokkaamaan, niin se osuu eri ajoituksiin. On se periaatteessa. Siis, mitä Sami selittää? Kerro mulle. No just se. Sami on väärässä. Teknisesti se ei oo UP. No. Se on, ne osuu eri framella. Sä voit opetella blokkaamaan ne. Jos ne osuu samalla framella, mitä sitten? Se siirtyy do? Automaattisesti seuraavalle framelle. Hey you, what you gonna do? Ei GG:ssäkään ne Saturn UP:t on niinku aitoja UP:t. Missä pelissä ne on aitoja UP:t? Säfä nelosessa. Ei, se on esimerkiksi. Okay. Opin uutta, kiitos Sami setä. Mitä sanottis? Pätem. Noniin. Menettääkö James yhden hahmon? Menettää yhden hahmon. Mä tunnen sen. Come on, Jerkku. Hyi, siinä olisi ollut paikka. Oksentaa vähän. Noni, pyös sitä! No, ok, kuole sitten. Siinä. Kapu vastaan voi tehdä projektiille. Voi, se vaan kannata. Unohdin hetkeksi. Tormaa mun käsi poistaa noita, toi liekki oikeesti. Poistaa noita projekti. No sekin on projekti. Ouuuu! Ei. Onks Tormaa mun S-safe? En muista. Saattaa olla. Oo, melkein tai common kenttä. Ei tehnyt. Tämä se oli. Anteeks. Kattokaa. Tohto... Oho. Ei oo kauhean terävät... Miks James droppaa kaikki kombot? Kato nyt. Kato tätä paskaa. Ei vittu James, sä oot ihan paska tässä pelissä. Ja sit sä haukut mua paskas. Mä ennen sieltä droppaa komboja joka kerta. Vittu mikä pelle jätkä. Kato sinne meni nyt kapteeni. Ja kato se... Se menettää Jerkulle hahmon kohta. DHC. Ei menetä enää. Huijasi. DHC huijasi selvästi. Mitä ihmettä? JL! Mitä? Selvä, hyväks tää. Paitsi totta on, kun Sami sen sanoo. Oho. Samika on aina totta puhuu. Hei, se luulee aina puhuvansa totta. Hetkinen. Se ei ikinä valehtele, se vaan on väärässä. Toisin kuin minä valehtelen, mutta mä en oo ikinä väärässä. No niin, kombo passee. Super. Hyvä. No niin, ei vittu. Taskmaster. Mä häpeän sieltä, mä olisin James, come on! Ui, tosta olis sanoo overhell konversio vielä. Jos mä olisin James, mä häpeäsin, että mä menetin hahmoa. Menettääks se toisen? Tukko, mene. Ei saatana, Jerkku tulee takaisin. Come back to me. Sentinels come back. Hard drive! Siitä olis ollut paikka. Kato nyt! Vittu James on paska tässä pelissä, ei Jeesus! Oh! Häpeä! Dash up Dash up S ja se kuolee, se Jeesus mikä jätkö! Oh, kato nyt! Oh! Ei!
Ja Sticky! Sticky vaan on! Sticky kuusoo vittu stringistä! Ei vittu, se on paskaa! No niin, 3-0. James on free! Raw ass. James on free! Onks meidän pakko mennä pelaamaan? Mun mielestä tää on paljon hauskempaa kommentoida, kun pelata sun kanssa. Tsemppä hakkumaan mua seuraavaks. Näkemiin. Pollia se. Let's go, motherfucker! Oh, baby. Täällä Jerku vastaa... Ei, kun teillä meni jo. Ei, täällä on... Tiep vastaa... Jalis. So Jalis. Jalis in the house. Man with no fear. Noni. Mä oon kohta siellä. Raw ass. Todellakin. Vähän teidän matsi meni tolleen yksipuolisesti. Tässä siinä oli vähän yritystä. Sä et pidissä sun pleittejä ikinä. Mitä sä pelaa? No mut sulla oli joku 5 tappua. Kohtaessa et vaan. No okei. Okay. Pitäis käydä enemmän Turus pelaamassa. Te hommat ette pelaa täällä enää. Tai sit hankis se PC, koska me pelataan melkein joka viikko. Steamissä. Maksaa rahaa, mä oon köyhä. Mä oon töissä. Silti köyhä. Seuraavat paikat vähän siihen. Mä käytän rahani nopeisiin naisiin ja halpoin kaupan. That's some big bullshit. Tulee skortti.
nimenomaan. Nyt pitäis se vittu matsi lähteä kohta. Ei mulla oo ATK-korttia kai, kyl mä silti tietokoneita käytän. Padam. Tässä venäillään vähän. Seuraava matchi. Pelaava. Mitä nyt säätpäkään se on? En mä tiedä. Siis vissiin Jallis meni pessaan tai jotain, koska se oli tossa alhaalla äsken, mutta se käveli pois. Ei kun niinku nää pelaa jotain ihme kusoke-peliä tuolla ja Jallis otti sen tippu. Eh? Aa. Mut häh? Se sai sen mun mielestä tohon. Tuo. Jallis on nyt tossa alhaalla, mut kuka... Ketä sitä vastaa nyt oli? Tie. Niin, Diep, let's go! Siitä ne lähtee justiinsa. Mä tiedän. Juttu! Noniin. Tästä pitäis tulla ainakin intosa matsi. Ainakin, eiks Jallisessa kuitenkin pelata aika hyvin? On se jonkun verran opetellut. Teillä on joku rivalry aina, kun te jahatte paskaa toistenne kanssa. Kumpi on miehekkäämpi mies? Jallis nyt vaan aukoo päätänsä siellä. Tuulee osaavansa jotain. Kyllä sillä on ollut aika monessa streamissa aika hyvin highlightteja. Man with no fear. Tuo se gangster rap asenne. Jep. Don't give a fuck. No okei, okay. Tosta muutoksesta mä tykkäsin. Kuka nyt ikinä noit sääteleekin. Spencer aina kivempi japaniksi. Se vaan huutaa sen. Varmin sieltä. Se vihaa. Kyllä, pitää olla vähän. Ainoa asia mitä voi huutaa on Kraa ja EX Kraa. Mitä nää nimet on? Pytis ja... Dibyblis. Dibyblis. Arvasin oikein päivä. Häh? Onks tää Dante Vergil? What? Strider May Cry. Hei! Nyt tälle. Hetkinen, missä on Iron Man? Tää on häväistys. Dieppi. Sä oot hyljänny Iron Mani. Mä en hyväksy tätä tausta väärin. You can't even. No, katota. Mitäs veikkaat? Mä veikkaan, että tiepointtaa 3-0. No, tiedän se on. Nova on hyvä pointti. Tuo oli vähän... Oi! Konfirmi voisi lähteä. Katsotaan. Tästä voi saada iso, joo. Koska... Kyllä, tiep saa. Strider Assist on vitun hyvä näitten kanssa. Siis on vitun likasia, miksi on pei. Jos tiepit lähtee. Tiep on dropannut Iron Mania ainakin 2 vuotta. What is this? Ei me olla kyllä pelattu hirveesti Marvelin silti. Oh, mikä stare down. Oi. Siitä otettiin lovistki. Taisi tulla. Mut se käytti Spencerin, se ei saa... Jep. Se luuli, et sillä oli se... Se ei saanu hirveen isoja komboja tosta. Top punish. Okei. Okay. Joo, toi niinku tota ei voi nähä. Saaks jäk... Oi, oi, droppet. Catch you later. Noni. Oi. Joo. Oh. Toi on hyvä lähtö. Oho! Counterina. Joo. Mä vihaan tota liikettä, se on se aina. Jep. Siin pitää ottaa aika chillistä. Pitää ottaa se niinku... Oho! Ei, Dibi, mitä sinä teet? En mä tiedä, toi onkaan hyvä, että se pääsee haneen tuolta. Spencer lähelle ei hirveesti kannata olla. Oi. Ja taas se cancel. Se vaan napsuu. Ei sille, ei voi mitään. Voi sille. Se on kuollut Spencer. Jep. Ai. Patsulla ine. Mut, voi vittu, Jallis. Tos kyllä varmaan olis voinut vaan Hellbreakeri ja sit ois saanu X-Factorista joku tappokompa. Kyllä tääkin vissii tappaa. Niin... Tappaa. Siellä on X-Factorit ja mittarit. Päätteeks Divis väkää? Eikö ois vois väkää? Perkele. Mut... Jep. Hyvä. Player 2 wins! No kummalki on vähän tonne lasinen toi vikahahmo. Akuma ja... Häh? Se kävi. Tipi pitää resettaa se pohja. Aa.
Niin onko silloin se... Okei. Okay. On vähän tyhmä. Oi oi, melkein habi bubu. No tosi hyvä cancel, kun sä voit aina vähän kontrolli, mihin sä meet. Voit sä double overhead. Ja olis yrittää niin kovaa tulla inne. Bolt cancel meni vittuiks. Jep, evadaa hyvin, mut nyt... Nyt sillä on Spencer, nyt sä voi saada isoa lamake. Okei. Okay. Mitä tulee? Ei, aha, nyt yritti swagia. Nyt on aika paha. Jos ei saa mitään aikaiseksi tällä X-Factorilla. Jepi pitäis vaan chillaa nyt. Tai okei. Sit, toimii. Op, joo. Kuolee kyllä, jos tää loppuu. Lopettaa tää kombo. Okei. Okay. Kyllä, tiep tää osa. Toivotaan. Ei, mitä minä just sanoin. Commentators curse. Oi oi. Oi oi, toi oli huono. Asit kooli ja nyt se kuolee. Ja nyt on tosi huono jalliksi. Ei, koska ihan vitu paska. X-Factor ja... Ei ku, no Spencer, mut silti. Pittari kyllä, mut ei se riitä. Yks huonosti vedetty. Oi, siinä ois ollut! Okei, hyvä brain trappi. Saaks siitä jep. Se on se toi. Okei. Okay. Ja haettiin jotain. Vää, get fucked. On, niin. Ei. Mut nyt voi vaan... Jep. No. Ei kannata läiviä sitä. Ostin on läivi. Mut saaks palo opi? Koska tosta saa. Ei nimi tarvitse palo opi. Mut se oli sanot opettu se varmasti. Toi on tosi vaikea, jos Spencerille on X-Factor ja se on... Ootko vikana laskenut monta kertaa, oot mennyt nää rappuset? Mitä sä oot? Ui. Vitu hyvä hämmäri kyllä. Lähtee, saaks launchi? Ei, väärä puoli. Lol. Okei. Okay. Ja lähtenyt Delfinin loopiin. Vähän myöhästä onkaan. Nyt kuopi, nyt pitäis tappaa. Nyt jotain yksinkertaista. Et lähes fäkää. Älä nyt mitään. Noni, kiitos. Tossa olisi voinut käyttää mieluummin sen nyrkin vaikka kattoo vielä, että jos se olisi riittänyt. Ja sen jälkeen vetää superi. Ja nyt alas, ei. Pii dashi. Ei näitä! Olis voinut vaikka flight cancella. Joo. Oi, siinä on! Ei! Siinä on ollut iso, siinä on tosi iso. Spacealle, joo. Oliko fullscreenista ja just tolleen oikeaseen kohtaan. Nyt vaikka, joo. Yrittäis siis siihen heittää. Joo. Ai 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 ai! It begins! Ei! X-Factorit hyvin... Okei. Okay. Mut okei, okay, toi on melkein 1-2 freimiä. Point blankkinä toi grabi. Tota jo... No voidaan X-Factorit, mut silti aika vaikee. Siltä on Tekkeni tuntunut. Ihan hyvä. Mulla on niinku paskaa... En mä ikinä niinku vaan... Paskaa sanomista ollu niinku Tekkeni. Mä oon ikinä innostunut siitä. Vähän on purrunut. Säfa on niin paska tällä hetkellä, niin tässä mun mielestä. Jotkut tykkää, mä en tykkää ollenkaan, niin... Mielä mä haluun aloittaa Tekkeni ja... GG. Nyt tossa väkii kombo. Nyt hyvät mittarit saa tosta ja... Tää vissii tappaa, jos tää vetää vielä. Vanish. Loput sit saa setupi. Oi oi, siinä on ollut molemmat taas. Toi on vähän... Se saa jo... No, ei ei. Tossa olisi vaan pitänyt lähteä... Hakee vähän muuta. Ai ai. Ja oliks sulla niinku hyviä ideoita tossa Spencerille? Noin midscreen kombot se voisi tehdä vähän paremmin. Tässä jump loopessa oot hyviä cornerkärrejä just. Nämä Jalis haluu unscalattua damagea niin paljon. Ja nyt se on tarpeeksi alhaa. Se sopii Jaliksen tyyli. Joo. Rahakaa damagea. Tossa ei ole mitään järkeä. No tossa nyt vielä vähemmän. No periaatteessa oli ihan ok, koska nyt saa nopeammin regenattua niin. Spenceriin. Mut toi X-Factor käyttö oli mun mielestä aivan hyödytä. Koska
Kato paljon sulla on jäljellä enää. Ei paljon mitään. Ja nyt seuraava, jos se menee inee. Niin... Hola senior! Ei Jaliksella ole mitään defense optioita enää. Nyt taas sama juttu, jos vetää... Joo, jep. Ota nyt, ei oo vielä. Mitä? Tie, vittu! Tossa olisi voinut tehdä vielä paremman kombon, mut... Ei, mikä? Joo, nyt haitti jotain vittu himoriidei, mut... Dog dead. Se oli. Oi, oi, oi. Vähän huolestuttaa, että oli noin. Jot. Se oli sii. 3-0 die. Eiku mitä 3-1 die. Se on minä, mun vuoro taas. Mitä siellä on mahdettu sanoa? Jep on dropannut Iron Manin ainakin 2 vuotta sitten jo. Totta. Mä en kerennyt kertoa koko tarinaa tolla. Footies and nimi, please. Missä oli level 3? Niin. Missä kohtaa se halus level 3? Ah, varmaan siinä, missä mä droppasin sen. Mä en niin. Tiedä, miksei se tullut. Tosannut. Oho. Kyllä mä sitä painoin, mut ei sieltä vaan tullu mitään. Olis siisti, jos osas pelaa Marveli tiedoksi. Hetkinen, ketä tuon pelaamassa? Stickmaster vastaan Olvaha. Joo. Vähän taverukset Helsingistä. Best friends forever. Näkiköhän noin muuten ne edelliset nimet, mitä tossa oli? Joo, mies S-Lipsi ja kaikki. Näki, toivottavasti. Ainakin tarkoitus oli. Puhuuks sä James edes tässä mitään paskaa musta? Tai et se puhu. Pare olis, mä suutu jos ei se puhunu. No niin, Hakkar vastaa Wolverine. Hei, on tuolla Arthur. Perkele. Damn. Me veikattiin äsken meidän matsissa, ettei tautta vaihtaa Arthurin ääntä. Onks tää oikein? On. Oikein. Kumpi siellä on äänenä? Äänenä? Arthurilla. En mä muista, mitä sä laitat. Ei me laitettu mitään, koska... No, se oli varmaan Enkus. Se parempi? Oli se Enkus. On se Enkus. Se nauraa ton, mutta... Ah. Ei oo Japanis. Ei oo Arthur Japanis. Se on liian hyvä Enkus, ei sitä voi laittaa Japanis. Jep. Kyllä me se tunnistettiin äsken. Arthur! Berserker Barrage! Oho, konversio. No, ei ollutkaan ei konversio. Ollut. Kyllä.
Arthur on toinen semmonen. Ooo! Hyvä heitto. Oho. No, X-Factorilla Arthur vittu, mä oon ihan samaa mieltä. Jep. I don't disagree. Ei edes tappanu, ooo, varmaan vituttaa nyt. No. Ei vituta enää. Jee! Yeah! Ei. Näyttää vähän siltä, että se on Stickmaster 1. Jos roppas level 3. Ei näytäkään enää siltä. On 1-0. Put foot dive. Tuleeks setu kiiks? Wow! Tapa ei yritä. Nice! Ei, oli hyvän näköistä dashäily äsken. Otti kirurgisen tarkan. X-Factorit on käytet. It's all spent. Level 3 on kyllä duumilla. Kohta räjähtää joku. Pro S. Do not. Noni. Se on yhden footdivein päässä nyt tän kombon jälkeen. Tarviiks se ei se level 3 ainakaan tarvii. Ei. Noin. Tän on siis tohon Armanin tappamisen. Nyt se tappaa. Nyt se tappaa. Niin. Pelata vähän rauhallisemmin. Se saa sen yhden footdivein, se on siinä. Oh! Se olis ollut siin. Ai. Onks se siinä? Ei oo. Ei saa yksinään tapeta. Täysistä. Vai saako? Ei saa. Yrittääks jotain resettiä? Ei. Tämä on oikein vaan. Tappo. Melkein. Ei se tapo. Tapo. Nice! Tippasko se tolla vielä? Sillä ekalla osumalla tosta. En mä kattonut. Vittu. Oli saanut, tekee kökkökomboja. Ding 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 ding. Mä meinasin kans, että eikö jos se joku kombovideos tappaa yhden heitolla, niin ok. Mutta... Soulon kyllä tappaa, mutta silloin on X-Factor. Ei usko tässä mihin. Se on väärin. Mä voin uskoa, mutta ei se nyt aina oo silleen. It's not always like that, Sami. It's not like that. Vaihtuuko joku tiimissä? Ei vaihtu. Niitä... Ei kun joo, on vaan vaihtaa Vergil. Ei oo Arthuria enää. Vergil on oikein ääni. I need more power. Now I'm motivated. Now I'm motivated. No niin, nyt sattui. Oh, happy birthday. Mokas. Syntymäpäivä loppu äkkiä. Lyhyt päivä. Unacceptable. Niin oli iski, mutta ku pitää tehdä helpompi kombo. Laiska mies. Kannattaa tehdä semmonen kombo, mitä ei tappaa. Kannattaa tehdä semmonen kombo, millä tappaa. Jos sen... Ja jos droppaa, ja jos sen droppaa se niin sitten tota... Ei tappaa. Sitten harjoitellaan. Ei oo aika harjoitella matsissa. Ombos. Mä en ymmärrä. Miks se tuhlaa Victori? Sieltä tulee hardtagin. Kyllä sen tagin olis... Kyllä sen tagin olis saanut vittu yhdelläkin baarilla pakotettu. Oh. Nice. Saako konversion tosta? Nurkassa. No nyt saa ainakin jonkun konversion tosta osumasta. No niin, nice. Oli aika hurjan näköinen kyllä toi konversio. Armanilla siisti tom. On. Mä tykkään sen heitosta varsinkin, se on joku siisti. Unuaisin vaan plasma. Destroy their... nyt on... mitä mahtaa tapahtua? Dark Vergil. Oh, se oli siinä. Puoli. Rip Vergil. 2-0. El Vergil. Stickmasterille. Oho. En tiedä, oliks toi miss inputti vai mikä toi DPS. Brrrr.
hetkinen. Saanko sitä komboa ihan tommottin voi? Oh, yritys hyvä 10. Joo, mä oon samaa mieltä. Point Hagar on miehekäs valinta. Se on Olli, se sopii sille ihan täydellisesti. Olli? Olvaa. Sillä on Point Hagar. Union. Se sopii sen hahmon täydellisesti. Meni Ollit sekasin mun pariksi sekunniksi. Voi ei. Eikö se sovi ihan täydellisesti tohon miehen? Show mies. Oh, nice! Scoops! Oliko se mix-up yritys vai mitä vittua tapaa? Ai ihan hakkarotti! Oo, oh, otti osumankin vielä. Turu oli erittäin miehen. Tanhu kuningas Olli. Nyt lähti. Nyt lähti henki Hakkarilta. Ok. No vittu, se on ainut mistä me sut muistamme. Kyllä mä muistan Olli monesti asiasta. Kyllä mä muistan sen monesti asiasta, mutta miten sen voi unohtaa? How could we forget? Sami on oikeassa. Noni. Mikä vitun... T.A.C. City. Rupee stylaamaan, haluun vetää vittu Midscree Iron Man Infinite ihan pakolla. Stikki on tehnyt sen matsissa. No? Ei tehnyt nyt. Ei tehnyt. Oh damn. Unibeam! Otas kompo. No, siinä olis punish ollut. Nice. Sinne me menen... Oho! No. Oliko se kombo? Ei mun mielestä. Nyt se on ohi. Ai! Luettu! I know what you're gonna do. You're mine! Ei saa tapettu yksi. Ei noin! Vai saako? Ei saa. Se olis saanut, nice. Mutta kun se teki sen... Molemmat hiljennettiin. Kaunis lariatti. Ei! Jokainen... 3-0. Jokainen potku oli kuin suoraan sydämeen. Tässä oli seuraavaksi. James vastaa kuva. Minä! Ei vi... Näkemiin, mä huudan tästä molemmista. Tässä on noin. Joo. Oliks 3-0? Pikulle. Huuda joku tänne mun kaveriksi. No, James vastaan. Tien. Terve. Ota mun loser. Otetaan loseritkin striimiin. Tää on niin lyhyt turnaus. Mitä? Otetaan loseritkin striimiin, kun tää on niin lyhyt turnaus. Joo, sure. Hagar point. Joo, kutsutaan se Deep ja James. Deep ja James. Joo. Parhaat ystävät. Jaa, kyllä. It's nice.
Welcome to the world of Marvel vs. Capcom 3. The world's greatest heroes are all here. Lay claim to your glorious victory. No, Jeppe tei ihan perustiimillä. Joo. Pelannut Jeppe. Kumman kakaa pitkä aikaa. Täällä on koko peli ja sitten häviä ihan täysin. Tiet eka vastusta vähän vituuttaa. Joo, suoraan tänne niinku palaamaan. Mikä? Mitä palaamaan? Ei ku... Että heti eka pitkästä aikaa Marvel ja Dieppiä vastaan. Niin, joo, niin sellainen niinku welcome back. No niin. James Ass. Kyllä, ja siellä on Bibi Please. Ja täällä on oikeat nimet. Joo. Oh, hyvä crossi. Noni. Hyvä tietää. Tää background lore. Background lore on se, että James on vitu huono tässä pelissä. James on kyllä aina pelannut tollaista perus Janne-tiimiä. No. Beepe finishes kombon. Jossain vaiheessa siellä oli Vergil kans välissä. En nyt muista minkä vaihto pois. Novan tais vaihtaa. Tai Veskerin Nova. Eikö sä heittänyt Taskmasterin pois? Mä muistan. Joo. Mä kyllä seuraan sitä paljon sillo... En mä oo parempi kuin Jane, mutta ei se tarkoita, ettei se olisi paska. Siis, come on. Kyllä sä ymmärrät tämän. Ai ai. Nice. Mut kyllä mä oon parempi kuin James. Kyllä mä sen hakkaisin. Noni. Ui, se tulee. Tässä on erisot varmaan. Niin. Kombo. Ei tarvitse tappaa. Aa, se tekee toisen. Ei tee. Aa, kusii sen. Tosta ei saa siis. Eikö? Ei saa tosta. Pitää hakata maahan ja sit siitä saa toisen. Jaa, mun... Ei, mut se yritti tehdä sitä... Se on puu ekoksi tässä vaiheessa, mutta on uudestaan tehnyt. Niin joo, en mä tiedä sit oliks tää jotain tehtiin. No, mä tiedän oliks se toi, mutta mä oon ainakin semmosin nähnyt aina. Joo, joo. Oh. Oh! Nice. Hyvin hypätty povi. No vanapit. Vanapit. Jumping ho. Tää on uskomattoman suolainen hahmo toi Nova. Onko? On. Mun mielestä paljon suolaisempi kuin mikään Vergil tai vastaava. Älä ne, Vergil on ihan vitun reilu hahmo. Jep. Se vaan pystyy teleporttamaan ja sulla on miekko. Jep, joo. Novalla on slide ja Nova napis. Jep. Oi, tää on kyllä vähän sloppy tällä hetkellä. Molemmat vähän hakee näitä nappeja. Tää movementtikin on aika täällä simple tasolla tällä hetkellä. Mm. Oho, heitto. Siellä on täällä kuollut Vergil. 5 vuotta aikaa konfirma. Oho, level 3. Level 3 Infinite, let's go. Novan. No se niin. Oli aika nätti. Se oli itseasiassa respectable. Se oli ihan respectable. The Novan airdrop, 5 vuotta aikaa konfirma. Tää on paras oikeasti. No en mä nyt tiedä, mut ei se kyllä kasiltaa mukaan toisaan. Ja jos me joudun siitä välistä jotain valita, niin fine. Sieltä tuli hyvä kombo. Nice kombo. Boom. Big damage. Droppaa. Nice grab. Hei, superi. Ottaako kombo? Joo. Ei kyllä tapa. Ei tapa. Oi, väärä kilpi. Siinä olis ollut hyvää syntymäpäivää. Siinä olisi ollut chipili jo pystynyt tappaa jo. Joo, Taskmaster hoitaa kuitenkin homma. Jep. Miks on yritys, mutta Fefa dashaa sieltä rohkeasti eteenpäin. Fuck this. Kehno toi incomingis tolla tavalla niinku pyörähtää, kun se niinku tulee ilmasta kuitenkin. Droppas X-Factor combo. Oho! UB setuppi. Oh, nice combo. Hyvin tuhlaa X-Factor aikaa samalla ja tappaa itseasiassa. Boom. Tappaa ihan hyvin. Jep, ja siellä on Strider vähän hetki vielä, level 2 X-Factoria. Joo, ei. Hyvin pokettu sieltä läpi, mutta se on nyt ohi varmaan. Ei kyllä Striderilla mitään chassia tässä vaiheessa enää. Ei. En tiedä miksei James käyttänyt tää X-Factori vaan tappamaan, mutta olisiko. Niin. Vähän... No, ehkä se on parempi säästää pahan päivän varoon. Ehkä se on sää tai ehkä se on sää disrespect. Mä en edes tarvinnut mun X-Factori. Ehkä se on vaan vitu huonoiseen ajatella. Ehkä se ei vaan osaa X-Factor kompaa, kun se on James. Sekin on mahdollista. Mä en ota kantaa. Ei tarvii. Mä otan.
Oliko se Jamesille? Joo, Jamesille. Oliko se ensimmäinen vasta? Mielestäni joo. Meillä se oli kans. Olisiko se oli jo toka? No nähdään kohta. No me nähdään sitten kun... Sit kun ne lopettaa. Me ei olla kertaakaan seurattu näitä niin hyvin. Toko. Siitä saa DHCT. Oho, onks kello jo yli yks? On. Mitä helvettiä? Niin. Mä edes huomannu. Niin, no. Aika kulkee. Tän takia tää ei olekaan paras aika. Ei, tää on aivan paras. No niin. Oo, missas? Aina on hyvä hetki turnauspeleillä. Aina on hyvä hetki Marvelille. Joo, se on totta. Ei ihan tapa. Miksi? Lähtee. Miksi? Here we comes! Miksi? Oh my... Olipa whack. Tapas se, come on! DHC, itun idiot! Oh my come god. On. Nyt tää on niinku tää flailing. Uskomatonta. Yeah! Uskomatonta niinku raajojen heiluttamista. On. Okei, okay. Mä miksat. Ai, no niin. Sieltä taas otettiin kiinni. Sieltä otetaan kaikki damage, mitä saadaan irti. Mä en kyllä kuolee. Käyttäis kaikki näitä meetereitä tässä vaiheessa. Olis jopa, älä oo tämmönen negatiivitoivit. No nytte. Nyt tappaa. Oi. Damn, yks. Meet screen. Suru super. Ai niin joo, totta. Siis tällä on Striderilla se random damage super. Aa niin onkin, joo se on se. Ehkä se teho se ei olis tappanut sen takoin. Se eläintarha. Jep. Oi, hämmer aina osu. Oo, ei ottanu. Uusi inputi. Hämmer guaranteed, se on unblockable. Se on oikeesti UP. Pääsy se ainakin joka kerta. Noni. Pappa konfirmi papalle. Nice combo. Swag. Noni. Swag. Swag. Ja tappokin vielä. Nice. Swag. Ei olekaan huono. Mä näen nyt Kurdievi pelaava pitkään aikaan. Niin sit olis saanut combo. Jep. Nyt siitä. Miten se löi sitä, kun... Eiks siinä on invuja? Joo, mut ne alkaa myöhemmin. Tai, niin siinä ei niin paljon kuin esimerkiksi Vanillas oli. Oliks siinä enemmän joskus? No, oli. Se oli fullin mut. Koko duraatio vai? Oli aivan uskomaton. Ei Jeesus. Ei sitä pystynyt heittääkään voi. Ei mun mielestä. En mä ainakaan ikin nähnyt kukaan heittäis hämmeri. Ei jumalauta mikään liike. No niin, nyt lähtee. Oho, no aika getto-kombo. Oli yksinkertainen kombo. Aika getto-kombo. Yksinkertainen kombo yksinkertaiselle miehelle. Tää tulee tän bass-ass niinku dissaas. Siinä oli hyvä. Huge hitbox. On. Nice. Hyvä miksa. Tappaako? Ei varmasti tappaa. Sillä on level 2 X-Factor. Joo, mä tiiän, mut ei varmasti tappaa. Let me tell you this. I told you. Joo. Ei se edes osunu sille sen Team Superille. Ei niin. No. Älä paina nappeja, saatana. Oh my god. No niin, crossas ittensä. Okay. No nyt se ainakin tappoi, jos ei Diep droppaa tätä täysin. Strider Combat on kyllä ihan omaa luokkaansa. No 2-1 jo. Miksi ne vaihtaa nyt käyttäjiä koko ajan? Ei kun onks se konverteri? Ei kun Diep silloin se... Konverteri, niin. Niin, silloin se PCB, mikä tarvii niin, resetta niin, välillä. Joo. Happy bubu. Kyllä, nyt sattuu. Bum. Toi kyllä tuntuu toi super. Kyllä. Luissa ja ytimissä. Miks sä söit? Voi jumala, että Dieppikin on ihan paska. Vittu se oli hyvä. Captain America ties mihin mennä. Kyllä. Nyt lähtee Comeback City. Jumala, että toi Strider level 3 on niin nopea. Noni, koska laitetaan PL. Se on yllättävän hidasta. Yllättävän nopeasti menee toi sen X-Factor aika kyllä. No joo, mutta se saakin siitä ihan vituusti. Ehkä ihan hyvä. Ai, noni, ja nyt se on. No nyt lähtee. Nyt Strider on kesytetty. Ei tässä lähe enää mitään, kun tää on tää. No, lähtee. Optiot päällä, okay, kato. Okay. Noni, droppas oman kombonsa. Se löi vaan lintua! Get the fuck out of here! I hate birds! I fucking hate birds! Tapa! Ei taida ihan... Ui! Noin, nice! Ai niin Strider on paperisti. Kyllä. Se on ihan paperista. Paperininja. Oh, 2-2.
Oliks se 2-2 vai oliks se jo 3? Mä en tiiä. Se kuulostaa siltä, että se saat olla jo. Joo, se oli jo. Oli. Hyvä katto, varmistaa tuon kaiteen yli. Mitäs siellä on seuraavaksi? Siellä on Stickmaster vastaan James. Eiks ollu James voitti? Joo. Joo, kyllä. Ai ai, siellä mä odottelen losersi. Mitä sulla on? Ei edes tiedä, ketä sulla olis vastassa. Joo, ei niin. Tossa on vaihtoehtoja. Mäkin saatan päästä sinne asti. Nonni. Itse asiassa... Mä taitan päästä sinne. Aha, okei, okay, nonni. Statement. I'll see you there. Mä tuun häviämään sua vastaan. Nonni. On hyvä tavoite. Ehkä mä pelaan Iron Fistin. Ei huono. Suru Super. On se kyllä. Hyvä nimi. No, mä huudan. James Lip ja Stackmaster. Pelaa. No, mennään losers sieltä kun... Mäkäs mä laaltu viimeksi. Oh, joo, niin täällä on koko losersi vielä tänne, aivan. Me ollaan muistaakseni oltu yhdessä kommenteittaamassa 2013 tai jotain. Totta, siitä ei oo enää mitään todisteet, koska ei oo. Herrat, no. Herrat unohti pistää ne se on kyllä sääli, se on kyllä sääli. Niin joo. Koska ne oli hyviä matseja. Joo, hyviä matseja. Jep. Eli se on menossa. Se... Oliks. Pelu siis hauska peli, että se pohjimmittaa koskaan. Miks sä pitkuttuu, mut se pysyy saman pelin koko ajan saman näköistä? Itse oli kamala matsi äsken, ahoa. Kauheet proppii taas. No se on toi pleikkari vähän tollanen, kyllä oikeesti. En, no siis kyl mä droppaan sinne muuten, en mä pelannut kauheen aktiivisesti. Joo, ei meistä oo kukaan. Mä pelasin paraaksis. Eestä. Sitten noit pitää hyviä pelejä, niin... aika mennyt parissa. Joo. Näytäks. Stickmaster. Koska tulee ja Stickmaster. Mä ajattelin jompikumpi basässään. Joo. Kävi valitettavasti sinne. No joo, jos johonkin voi olla tyytyväinen, niin ainakaan en hävinnyt äsken 3-0. Se oli aika lähellä. Niin siellä on back. Jalis sanoi, että se tulee mukavaksi. Okei. Okay. Kovin I wanna see this. Hetkinen, Iron Fist. Oh, damn. Muistaako se kombottia? Rekisteröi. Tappavaksi asiaksi. Onks tää jo massi? Näytti vaan checki ottaa. Pro Teleport, I like this. Tulee mieleen 2010. No niin, sit lähtee. Ei, se muista enää komboja. Tää mies sanoo, että se tulee Marvel is a blow up. Sinne meni... Ei mennykään. Kuului tähän. Postokset meni ihan muualle. Oho, mitä? No noin, arvoin. Raw tag. On se vanhan ajan klassikko. Sitä on näkynyt paljon tänä turnauksessa. Klassikko teikinen pote. Raw slime. Noni, saiskohan tästä levelit? Ei. Saiskohan niin. Tästä edes yhden levelit? Edes yhden. Ei. Ei. Paitilta. Itse toi akumakin. Ei. Niin, joku leikkii ruualla. Päiväni. Vai, 1-0. Se pelannut Frankkiin jossain vaiheessa. Joo.
helppo. Level. Joo. Saa ikinä avata. Oho. Ei, miks? Miks? Siinä oli perfect. Fine, fine. Wesker. Wesker alkoi pelaa Street Fighteri. Jätä duu. Top back OS. Ai kyllä, tää häräs on next level. Yrittiin ilma heittää, mut tuli jo nappi ulos. Sun, sä kuulet kuulemma hiukan huonosti. Sitä on toi vähän lähemmäs. Joo, noin. Noniin. Noniin. Kuuluuko hyvä. Nyt? Hyvä, kiitos. Kiitos. Sieltä tulee. Pau! Oi. Missäs? Ei oo nyt niinku tunnetta näin normaaleihin. Jep. Kiitos. Hyvät tänne. That's the plumber ass. Se oli cross-up. Oh my god. Respect the pipe. No se on luonnonlaki. Se ei muutu ikinä. Okei. Oliks mulla tämmönenkin super? Onks tää tää henkilökohtainen handicap? Sä vedät kaikki meterit itseltäs pois ja teet sen comebackin lopulta. Noni. Tuleeks nyt kombo? Oi, tuleeko oikee nyt? Korkeus. No niin, ja nyt tee se kamera. Oi, kiitos, noniin. Kiitos. Ei siinä mennyt kuin se yksi matsi ja puolet. We going somewhere. No niin, eli ensi erässä sitten. Joo. Lähtee kokonaan. Joo. Level 5 Frank. Kyllä. Tulee Iron Fistin kautta. Jep. Niillä on kyllä ihan hyvä synergia. Tuo, vaikka on muuten kakka. Arvist saa rakennettua. Niin saa. Vaikka onkin jääshahma. Sekin saa jotain aikaiseksi. Nämä teleportit on kyllä OD. OD. Okei. Let's go. Punish. On se vanilla American Wesker. On. Tai European Wesker, sekin on hyvin mahdollista. I respect the vintage. Yeah. Hyvä vuosikerta. Oh my god, ei mitään momenttia. Tönkkä kuin kivi. Oho. Mitä se tippuu alas vaan? Osuuko se vielä? Hyvä, kun blokkas. Joo, hyvin blokkas. Smart man. Noniin. Täyttää hyvät. Okei. Okay. Oi, se osu. Jättä. Ei ollut kyllä mitenkään. Kaks. Oh, jaha. Se oli aika freestyle. Joo. Tos molemmat vähän jäi seisoo. Se tapahtui just äsken. Okay. We going somewhere. Crumble. Let's go. No, hyvin, ihan hyvin luonnistu aerofist, kun ei ne mitään helpompi oo kyllä. Ei oo kai. Tää Doom on kyllä ihan next level. Meta. Tää on tönkkä kun kivi ja sit jumpii vaan. suoraan toiseen. I respect that. Ei mitään airdashei. Vittu noobit käyttää airdashei. Tää Doom on kyllä. Work of art. Foot. Oh, nyt tuli eka air dash 3 matsin aikana. Safa Doom. Sitten olisikin varmaan Eliriks vastaan Fajon. Ekkat Onillakin näkyy enemmän nelosessa. Street Fighter nelosessa air dash kuin tos matsis äsken Doom. Hetkinen, joo, se oli 3-4. Sano noille, että... Joo. Let's go. Tulee...
lisää näitä amateur hours. Ja tulee lisää näitä amatööriotteluita. Tää on tää amateur hours. Joo, vielä on pari tämmöstä. Päästään noihin. Killers. Mä olin itse asiassa ajatellut, että osa näistä pelattais offstream, mut ei tää olekaan sen tuppee kuin tää yksi. Joo. Ei voi mitään. Päästään nauttimaan vielä enemmän Marvelista. Ja siinä ei oo ikin mitään huonoa. Joo. Raina on kauheasti pelannut tätä peliä, mutta Felix aloitti tossa pari kuukautta sitten. Et niin varmaan se. Et ei se näy niinku parempia pelaajia vastaan kauhean hyvin, mutta kuulen, et tulee. Joo. No niin, no mut oma tasosi vastaan, niin. Eikö se oo se tärkeä? Niin, tuu. Saattaa mennä vähän jouhevammin. Joo, joo. Pääsee harjoittelemaan niitä omia asioita. Joo, joo. Omat jutut. Niin. Joo, tuttu. Joo. Mä en tänne näe kummankaan pelaavan. Tää on vähän tällaista Suomi Marvel. Niin. Ei oikein tiedä, kuka pelaa mitä tai milloin. Ja. Ah, kiitos. Äsken mentiin tossa kursorin ton Nemesisin ohi ja mä en hiö salaa toivoa. Ah joo, tää on tää, joo, Janne. Pelaa vasemmalle, eiks niin? Joo, joo. Joo, ihan decent pelaaja, joo. Joo. Se oli hyvä sano, mä voitin sen niin sanoin, että mä huijaan, koska mä saan pelaa tää peliä. Oho! Morrigan, Hulk, new meta. Damn! Joo, saas nyt nähdä, mitä tässä käy. Jos Wolverine saa myllyn päälle. Jep. Tai sanotaanko tässä kohtaa, että jos Janne saa myllyn päälle. Saa nähdä. Tää on kyllä mielenkiintoinen tää. Tää team lineup on mielenkiintoinen kyllä vähintäänkin. Okei. Okay. Hyvin blokkei. Oh, ui, ei oo pushback. Ei oo push blokkei. Double dive kicks. Son. Okei. Ah, okei. Okay. Otettiin kaikki sen meter mitä sain. Okei. Okay. Okei. Okay. Ei tää on button check, ne kattona piti joo. mä oon miettinyt sitä jo aikaisemmissa matseissa. Tää Hulk tää pelaamisen taso. Tää sama, tiedätkö mikä on Hulkis hauskaa? Se näyttää samalta kun Pro pelaa Hulkia, tai sit tää. Ei laiska. Hauska haamo kyllä. On on. Mun on pitänyt ikuisuudet opetella se KBR-tiimi. Joo. Ei oo jaksanut. Joo. Joo, mielenkiintoisia pelejä. Tota, mites tää Felir? Mä tiedän, että se on parempi pelaa. Ja selkeesti, niin mä mietin tätä niinku lähestymisnäkökulmaa. Mun mielestä aika mielenkiintoinen. Silleen, että odottaa ihan rauhassa. Vois mennä ihan hyvin Wolverinein lineen. Joo. Joo, tää tulee taas tää Säfä 4 Doom. Tai siis Street Fighter Doom. Ei Air Dash. Nää pushblockit kyllä on lisätty. Okei, okay. Oh my goodness. Hyvä level 3. On hyvä. Get off of me! Tuleeks, että mä pushblockkaan? Nope. Yep. Oh my god, joo. Okei, okay, ei oo komboika. No niin. Oh well. Ehkä se oli se tuu. Jep. Aaaaah! Ei kato combo. Oho, okei. Okay. No niin, mielenkiintoista. Joo, joo, okei.
tällaista tänne. Siis se high level fiiniski näyttää samalta. Ja totta, totta. Tää Morrigan ei oo nyt kyllä ihan on point. Mut ei se mitään. Tää on vähän tällaista. Muista mun ekan päivän myös. Totta. Niin ja sit Ryanilla on Hitbox OS, se on vastattanut Hitboxin käyttöön. No niin, no mut se on tärkeet, että löytyy joku hyvä syy. Se on tärkeet. Ei se, että sä osallistut tai sä voitat tai sä häviit, vaan se, että sulla on hyvä tekosyy. Jos on tuolissa jotain vikoa, tää kertoo. sieltä tulee. No niin. Bum, bum. Kysy, että on oikein, että se tuppee. Joo. No niin. Nyt alkaa vihdoinkin vähän rohkaistua. No. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Oikein oppinen teo. Hyvä. Näyttää hyvältä. Ja sit level 3. Ai okei, okay, okei. Okay, mielenkiin. Ei mitään level 3. Ai niin, pitää saada se Dark Phoenix. Ihan varmuuden vuoksi. Oho, oh, no nyt kuitenkin tätä rohkeesta metasnäppää. Okei. Okay. Tätä säfäblokit, huhuh. Se on kyllä aika hyvä blokki. Joo, mut... Kyllä toki sais sekaa jotain Berserker Slasheja tai vastaavia. Saa, juu. Joo, joo, et niinku toi high low. Siis on niitä side switchejä myös. Ei se mitään, ihan hyvät näyttää. No niin, hyvä. Bum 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 bum. Voisi käyttää kun se mittari. Joo, nyt näkö massit ei kestäis niin pitkään. Jep. Ylös, alas. Joo, okei, okay, no niin, siis. Ylös, alas on tää Suomen uus padimeen. Joo. Tää siis Felirxin pelissä mä vaan mietin just tavallaan niinku sitä, että niinku what are you waiting for? Joo. Just. Se on ehkä tässä eniten se juttu. Okay. Oli ihan hyvä näköistä. Okay. Joo. Joo, varmuuden vuoksi. Jos se vaikka siellä kävelis tänne päin. Älä nyt hulko saa hypätä taivaalla tuohon meteoriitin alas. Se on 2-0. Ei kun 1-0. Joo. Ei kun 2-0 se on. Onks se, ei kun joo, 2-0 jo. Joo, on. En muista nyt. Ei ne sentään noin hitaita ne pelejä. Jep, 2-0. Sieltä tuli vielä varmasti. Sieltä tulee chat mix-up. Mä katsoin äsken, että se oli 3. Mietin, että no niin, sieltä tulee mix-up. Odeks mä chicken guardasin? Täällä on tää top tier tiimiasetelma, että Morrigan Doom. Sitten siinä on valittu Ankkuri Hulk. Just in case, niin keep it simple, stupid. Okei, okei. Okay, okay. Oh. Tää on tällaista kykkimistä. Campfest. Noni. Melkein. Ei se mitään. Ei toi Hulk kyllä oikein tullut tekemään mitään takaskaan. Sitä mä eniten joten miksei Hulk paina H-ta? Totta. Aika siis nappi. Hulk istuu ja blokkaa kaiken. Maailman kärsivällisin Hulk. Mun syyhyis jo siinä napisi kolmosessa. Siinä ei oota. Syyhyis jo hard-nappilla toi mun käsi. Oi oi, Swiss cheese, paino vähän liian lujaa. Oi oi. Tät tulee vielä TA se, oi oi. Okei. Okay. Defensive super. No niin sieltä meteori okay. Tulee. Meteors in ace. Yks vielä. Oi oi. Doomi on, ei kun Hulkki ankkuriksi. Kyllä, se pitää säästää best for last. Yeah. Ei oo niin tää tekninen taito tällä Doomilla vielä hallus, niin sit säädetään, otetaan se paras aamu sinne vika. Joo, okei. Okay. Onko aika mennä sisään? Mitä suotta? Eihän tässä mikään kiire oo. 30 sekuntia kellossa. Marvel sekuntia.
Joo. Tää full screen game on aika strong. Ja sit tulee kutittelee toi Wolverine. Making his way downtown. Se olis dive kick syönyt. Aika moista rämpimistä. Unacceptable. Kombo. Hulk on vihainen, nyt mä odotan ja painan, en paina mitään. Ei tee aseen mennä. Kombo loppuu, niin se on siinä. 3-0. Pysitään niissä, kato niissä, mitä osataan. Turra lähtee freestylaan. Ei, kiitos. Se on sit seuraavaks Aku vastaan, vai onks se Jerkki vastaan jalisi? Let's go. Voitais vähän nopeuttaa. Pyydäks on Aku? Joo, niin vois vähän saa nopeuttaa. Sanotaanko niin... Aku ja Janne! Sanotaanko niille, et first to kakkosi? Aku ja Janne! Aku... Tasu... Tasakata nousee nyt pikkuhiljaa tässä. Joo. Ketäs se toinen oli? Tai Aku ja Janne. En se toinen myös. Vois pyytää ne etukäteen. Jerkku ja Jalis. Let's go. Se Jerkku. Welcome to the world of Marvel vs. Capcom 3, where the finest heroes assemble. Get ready to fight. Ei tarvi vielä. Riippuu miten paljon nää haluu blokkaa. Siellä on nyt Janne vasta Aku. Uhuu, sinä relax team! Otta. Noniin. Akul tippuu aika paljon 6 matseissa. Okei. Okay. No, mikä siinä? Tässä tippuu jos kullakin vähän kaikenlaista. Ei voi itkeä, kun itselläkin tippuu kaikki. EFF sama. Pro-ass. Oi oi. Niin. Ei oo Aku noudattanut treenirutiinia nyt, kun se muutti pois Turusta. Muuta olis vaan parempi Marvelissa. Ai joo. Okei. Okay. Ei huono. Turku coaching game strong. Totta. No Jame, siis tuli ihan helvetin hyvä mun mielestä sen jälkeen. Niin siis joo, siihen nähden mistä aloitti, joo. Kyllä mä siidasinkin sen ylemmäs kuin itse. Joo, joo. Respectable. Boom. Okei. Okay. No anti-air jabit siirtynyt tähänkin. Ainahan ne on ollut olemassa. Ne on tullut tästä. Ne on vaan kato. Joo, jab, jab, ai jab, niin. Jab, jab. Mä en hiu unohtaa. Uff. Joo, nää Doom Mirrorit tältä se oli ehkä vähän sellaista. Acquired taste. Oi ja voi. Tässä on kyllä kuitenkin selkeästi. Tässä ei ole selkeät yritystä. Joo. Okei, okay, ai. Ai, struggle. Oho, okei. Okay. Tuli Tiger niin vahingossa. Noniin. Okei. Okay. Let's go. Jännä info. Vähän viskoa kilpeä, oi oi oi. Tuolla kapulla on hidden missiles assist, eikä beam. Joo. No joo. Mielestäni Captain America tarvii aina jonkun beam. Joo.
No ei se ehkä tältä sama. No ei. Opettais pelaamaan aika paljon, jos pelais sellaista tiimikapua. Joo. Sillä ei kuitenkaan mitään semmosia hyviä spessuja, mitä voi vaan paiskaa. Joo. Oi, tässä loppuu aika, herranjumala. Nyt on akku johon itseasiassa. Katos vaan. Oh my god, jos tää nyt pysyy. Ei tarvi kuin 4 sekkaa, 3 sekkaa pitää. Oi, siellä odoteltiin, ois voinut panishaa. Mä täällä aattelaa. Ei, se on siinä. Oi, oi. 1-0 akku. Oh my goodness. Hyvä puolta. Pogchamp. Vitu hype. Walk back hype. Tää pitää se optimaalinen range. Careful spacing. Jos oma happy place on siellä toisella puolella ruutu, niin se. Hyviä pointteja. Akkulla oli 5 mittaria pidempään. Vitu sick. Tätä... Nyt vois Jannelle sanoa, että tää meter management ois nyt niinku saa seuraava harjoiteltu asia. Aika harkita sitten kapteeni Amerikkaa tota pointtia. Kaikki voi pelastaa mun puolesta. Noni taklasta. Oi. Vähän droppas. Okay. Pom pom. Eikä moista. Pääsispä nyt coachaamaan noin silleen, joka erävärissä on vähän jotta. Niin, se kyllä auttaisi varmaan tuolta sulle. Yleensä mä haluan eristää tää selosta. Nyt siitä olisi hyöty. Joo, niinpä. Se on ihan totta. Näytti sikiä, mut ei ollutkaan. Olikin jotain ihan muuta. Oi. Okei. Vasta tulee aina kauhean hypeys, joku taputtelee päähän. Tällain jep. Kohta Bart, oi. Mitäs meni tekee? Oi, okei. Ei oo ihan vielä Dark Phoenix levelissä se Crouching Light, sitä ei kannata liikaa käyttää. Ei oo ihan yhtä hyvä vielä. Ei tuu vielä höyheni. Oh my god. Tulee. Boss ass. Ai no vaan. Nyt palkaa lähtee noin elämään. Niin on X-Factor, tän käytetty kummallakin. No. Ai, sit tässä sano Erdes. Aa siitä, ei. Oi. Melkoinen väistö. Niin, no chippaa. Nyt tarvii sitä HP:t pikkuhiljaa. Oi. Yks foot dive, yksi. Yks photonarray täs vaiheessa. Oh my god, don't do älä this. Älä mokaa. Please. Oh, okei. Okay. Oh. Oi. Nyt vaan. Keep calm. Oh hyvä! My god. Sieltä tuli, chokehold. Guilty Gear opettaa mashaamaan heittoa, nyt se toimii. Joo, kyllä. Kyllä tääkin peli oho, opettaa. Ei ollu ihan... Mitä varmaan piti olla. Miks kombo? Paklaa! Ai. Tästäkin ois saanu vaan launcherin, mut se yrittää pidentää sillä forward mediumilla sitä. Joo. Nää time overin lähestyvät hype. Oi. Ai. Toi on aina se kombo, mikä toi Janne droppaa. Joo. OTG, se yrittää jostain syystä tuota standing mediumia. Yrittääks se uppercuttia siitä sitä vai tekeks vahingossa just sen mediumin vai yrittääks se sillä jatkaa? Mä en tiiä. Se yrittää jatkaa sillä. Se joo. Se vaan wiffaa se joka kerta jostain. Joo. Yrittää liian aikaisemmin. Mm. Siinä loppuu kyllä hitstankin siinä vaiheessa just. Aa, joo.
Janne on pelaajana vähän semmonen ylitekninen. Se haluaa aina yrittää kaikki juttuja. Joo, niin kaikkee fancy smashy. Joo. Ei välttämättä fancy, mut semmoista niinku tehokasta. Joo. Se ei tykkää easy mode jutuista kauheesti. Joo. Se on vähän huono tässä pelissä. Niin. Yrittää niinku niitä oppineen. Joo. Jep. Hei. Se on 2-1. Uff. Oi. Hyvä konfirm. Nyt tuli. Okei. Okay. Joo. Mikä siinä? No. Tällä tavalla se mittari kasvataan viitoseen ennen muita. Aivan. Tää hidden tech. Secret tech. Okei, no niin. Relentless wood dive rush down. Wood dive on tämmönen vähän helpompi air dash. Jep. Oho. Ui. No niin, mutta vahvasti akun puolella tämä. Oho. Oh, goodness. Okei. Hap. Joo, se on parempi pistää X-Factorin nyt käyttöön, kun ei joo, ole. Kyllä. Ei ole mitään toivoakaan Dark Phoenixista. Joo, niinpä. Mitä sitten suoltaa? Oi, okei. Okay. Joo, katsotaan mitä tulee. Incoming. YOLO Phoenix. Oh. Ei mitään hävitä. Kuolee yhdestä superista. Yksi hyvä takli. Oh my god. Ei tää voi tapahtua. Mitä tässä muuten tapahtuu, kun mä nyt... Ei tuu. Missä sen kaikkeen? Älä meiltä kysy. Unoni. No se oli... Chippii melkein kuolee. Joo, se oli siinä. Se oli siinä, 3-1. Joo. Mikäs? Mä muistan, kuka se toinen oli. Jerkku vastaan Jali. Oi. Joo. Onneksi Jaliksella ainakin potentiaali lopettaa matsi nopeasti. Ne kombot yleensä opettaa. Tai oikeastaan se mitään muuta opettelekaan kuin kombo. Mikä tekee eniten damagea? Joo. Oi ja voi. Sen jälkeen onkin tiedos meidän matse. Joo, oh boy. Ihmisiä, jotka tietää edes vähän. Pelaajat paikalla. On. Aha, tää on pakko olla button check. Joo. Siellä on. Ei no way. Mä osaan 1,3 miljoonaa komboa, eli on parempi kukaan tuo turneessa. Jep, ja mä osaan 200 hit kombon ainakin. Koska sillä on väli. Tulee sitä yhdestä biimistä. No niin, nimet on oikein. Alice Nova. Tenser. Joo. Mikäs se on kolmas? Toi Spencer oli aika hype kuulema. Tuli aika hyvää raggoa. No niin, Jalis on vahtanut verkin. Nonni, I respect that. Erittäin kunnioitettava päätös.
Varsinkin tääkin peli on silleen aika lifespaninsa niinku lopussa. Saa nähdä. Niin, ei sitä koskaan tiedä. Mä se Infinite olla ihan ääs. Patsi jalka. Oi, oi. Okei. Okay. Ei konfirmanu osumaa äsken siitä. Joo, se on. Point Dormammu kanssa on aika mielenkiintoinen päätös. Eiks Alekseekin välillä pelaa Point Dormammu? No ei se tosi. Ei kun niin silloin... Joo joo, ei mitään. Silloin Nova. Oi oi. Haettiin overheadiin. Ui, OTG. Siinä on basic combo structure hallossa. Hype. Ui, ui. Osaa kuitenkin noin. Jaas! Jaas! Nonni. Ai ai. Ei DHC. Ei, mitä turhi. Mitä ei, turhi. Ei se olisi, ei se olisi sisännyt kyllä. No ei, ei tietenkään. Te ei ole kyllä kutsunut assistiikoa toista. Tykkään pelaa yhtä hahmoa kerrallaan. Mä ennustin, että Jalis veistää aika nopeasti. Sieltä tuli se. Sä sitä paras viimeiseksi se drone. Herkku tuhoaa sittenkin. Nyt vois käyttää superia. Nyt vois käyttää, joo. Sentinä! Yes! Tuossa on, joo. Siinä oli jo niinku ihan hyvä peli siinä. Totta. 1-0 Jerki. Nice. Whackbot. Put me in, coach. Noin. Vähän jäi kesken. Tykkää olla sää niinku vaan ennalta arvaamaton. Just se Jalis huuteli, että mä en ikinä droppaa yhtäkään komboa. Aijaa, no niin. Gamesil vali. Bum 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 bum. Ei ihan tarpeeksi. Ei oo tässäkään matsissa dropannut vielä yhtäkään kohdalla. Ei, ei. Eikä niin droneikaan turhaa tarvi kutsuu. Nice. Oi. Kukas vähän extension. Joo, kyllä. Ois kyllä ollu ihan hyvä. Brä. Nonni! Tota kyllä tekee protki, ettei niin nyt sinänsä tekee. Syytä ketään. Bum. Frame trappi on frame trappi. Vaik sen tekis vaan kahden napin. Jep. Just näin. Halus nähdä Deadpoolin walkbackin, niin toi moonwalkin. Joo. Mä en ollu valmis tähän Japsi Spencerin. Ja siis Spencer on paras. Niin, yksi Binding Arm. Oi. Tällaisella pelitasolla Sentinel on ihan kuolettava. Se on aika. Mitä vittua toi armor on? Mitä vittua? Ei toi voi olla legit. Frying pan! Se oli siinä. Ei. Älä mässää X-Factorin jälkeen. 2-0. Ei mennyt kyllä yhtään niinku vaan. Mitä vittua? Empty jump throw! Tämä mies. Mitä vittua on, is all I'm gonna say. Happy Bubu! Happy Bubu! Ai. Siinä oli liikaa hahmoa, ne rupesi jännittää. Oi, osunko mä tällä? Osuuks toi Deadpool edes kahteen hahmoon niinku kerrallaan? Mä en osaa sanoa kyllä. Oi. Mikä backdash! Kato tätä, swag! Freestyle!
Oi, miksi sä DHC:ta? Miksi? Osuu kahteen kuulee. Joo, no niin. The Veskerin gunshot ei osu. Joo, ei osukaan. On niitä muitakin, mä en vaan muista mitä ne kaikki. Joo. Level 3 olis tappanut. No, mitä turha. Ei teabagan. Kato! Sentinel on top tier tällä tasolla. Se on top tier. Vitun top. Täs matsi Sentinel on vitun top tier. Se on. I am top tier. Huhhuh. Meet it Ronet. Pro S. Oi. Tuleeks combo fiendit? Tuleeko? Ei. Mä veikkaan, että Sentinel vie tän. Tää SM määrä tässä. Jep. Kato, se on unblockable, Kolme nolla. Jalis is out. Ei vitsi, nyt se on mää vastaan aku. Tää oli kyllä kuolestavan tain. Deadly but simple. Miks se 3-0? Joo, oli se 3-0. Se oli buzz ass. Se oli straight buzz ass. Joo, mä voin... Haluatko sä mennä pelaamaan vai meneekö mä? No mä voin pelaa. Joo. Pyydäks jonkun ylös? Mitä? Niin, mut sit kun mä kuitenkin poistun sit tän jälkeen. Niin, mut siis tänne voi käydä pyytää jonkun. Ja sit sä tulet ylös, niin sulla on kaverissa. mutta se botti voittaa. Siinä oli kaikki eväät kyllä voittoon. Terkkupaiku syyt paikalla. Kerroin terveesti eteenpäin sanon. Welcome to the world of Marvel vs. Capcom 3, where the finest heroes assemble. Get ready for the fight of your life. Mitenkin mä veikkaan, että tässä on aika nopea. Tästä varmaan tulee nopea. Mulla on kuitenkin. Ne palata aika paljon sen kaa. Noin kaks. Siellä on taas uusi tiimi. Se pelannut yhtäkään matsia samalla tiimiin. Oli tykkää aina vähän ottaa tätä. Juu. Kyllä Doomi on sellainen se, varmaan se parasaa. Joo. Näyttikin kyllä aika terävältä se Doomi sen aikaisemmin. Mähän tosissaan pelkään. She-Hulk. Okei. Tää on uutta. Right. Ei mennytkään silti. Oho. Aha. Oho. Nyt on jolla. Aika hyvää tiimi antoi kyllä ton random. Terkil Strider, ei voi hävitä. Kovat piksot. Meneekö se suoraan maksaa? Tässä mennä. Tässä vähän olen. Jassisti! Sä ainakin extendee yhden. Jas, eikö jas oli toi pallo? Tronilla on kyllä makeita pomppoja. Silloin jo. TP. Oi, nyt on! Joo. Saanko se assist kooli? Jep. Come on, hittaa tää loppuu. Kyllä! Yes! Happy birthday! Siitä meni perkille jo enää messi. Sen sit saa, kun ottaa random. Eli Roni on nyt tankki. Strider on aika paperi, jos se jää yhteen. No joo. Ei oo paperisempaa hahmoa kuin Strider, jos ei lasketa Phoenixia. Nyt. Rocket Raccoon taas on samasta järjestä kuin Strider. Joo, se on. Ei.
Ai. Bombaa. Sitten nää yks hyvä kompo Strideriin se puoleen. Sillä on täydet mittelit, voi vaan vetää level 3 ja... Totta. No joo. Mä en tiedä, Jerkulla ei oo hyvin ollu noita niin... Sentinelillä on hard drive. Jep. Aa, oh, joo. Wow, bombo. Chips. Nolla. Rähinä. Täällä mennään eteenpäin. Joo, se on kassittava. Sitä on wallbox. Oh! Tää on hyvä lämmät. Oh. Hei, tosta voisi vaan dashaa enemmän tässä alaa. Joo, joo, se on OT-kenttä. Ja samalla heittää yks Raiden. Kolmaus. Taas kun happy birthday! Uuuu. Tapas yhden. Vähän ehkä panikoi tuon. Joo. S:n kanssa. Okei, tapahtuu. Okei, Lollille riitti nyt mennä. Nyt mennä. Ah, drop. Uu, brokkas. Brokkas. Voitetaan vähän. Jos Rainerilla olisi ollut Skype, niin olisi ollut aika likainen kohta. Joo. Ei niin. Oi oi. Meni käyttöön. Mitä kävi? Saaks vielä? Tää on aika hyvä saa hidastettu kun tuota. X-Factor. Apua! Ohohoho! Se oli hyvä X-Factor. Sitten. Jarkottaa aika varovasti. Tää on hyvä. No niin. Tätää paha. Oo, siinä on jo oikee liike. Sai. Ei. Yks tommonen vielä. Saa olla crouchingis toi niin. Hard drive, hard drive. No niin vaikee. Yks hyvä hard drive johonkin teleportiin. Niin. Launcheri! No niit vois tehdä ihan muuten vaan hard drive. Joo. Yks yks. Meneeks tiimi vaihto? Joo. Joo. Proper team. Uus random all. Hello! Siellä on huo... No, hei! Siellä on ti... Chatti pyys! Phoenix Wright, you get it what you want. Yep. This is justice. Yep. Jäät lähtee. Jax! Oh. Arvasin, et mulle ottaa hulkia kaks. Sitä yhden illan kun pelattiin, niin... Patsiin puskeen pelkälleen Ollin, niin voi... On vaan se armori, kun ei niin pidä hermoja. Joo. Tappaa. Ja siinä on kombo. Smash! Taskmasterilla on oikee assist. Jep. Painakoon. Noni, torista no. Käsi. Mikäs siellä on? Kuli. Se on DP, se on aika pitkä. Tässä on. To. Kaikki sai. RNG oli. Oli kyllä aika hyvin. Vaan upotetaan. No, pitää vaan saada. Tähän helata taas. Jep. Erkulla on hyvä kiipovei. Joo. Oli niistä. Tämä saada hanee, vetää pari pokeilla, että taas hanee. Hyvin pistääkin. Jerku on parantanut koko joka matsis nyt tässä. Joo. Vähän vielä. Ai. Pääsin sonen. Alta pois. No. Varmaan kyllä. Siinä. Pitää saada. Ei ota nooma! Nyt tuli! Let's go! Jax! Mitä? Oh.
Jää se menee. Paranna. Ha! Pointti. Täällä on lappu tolla. Joo. Ja TP, okei. Okay. Tähän solid mun mielestä. Asteen tätä TP. RNG voit. Jep. Okei, okay, ja laittaa tää. Ei sun kokonaan. Tässä kolme ei lähe. Oi, melkein se ois... Pistän heavy, siis se ois hampaa. Joo. Siinä olis... Mä superin sitä naamaa. No okei, okay, hyvä vai. Hyvä vaihto oli joo. Hyvä blokki. Joo. Kaikki ei tiedä, että toi on low. Niin. Siihen! Toi yks roski kaveri. Joo. Ja taas. No niin, täytyy. Kellaaka. Investigation mode päällä. Ei ku anteeks, käliä moodi päällä. Jaa, nyt sieltä. Nyt saatiin aika early. Niin. Sormet heiluu. Aanko säästää. Chat pysyy. Kole. Kole. Ei. Vähän me. Tässä. Ai. Niin. Onks botti? Botti taas voittoo. Hakeks level 3. Kot loppu. Siinä! Ei. Ai! Olleen sulla ihan hereillä. Okei. Oli kombo. Nyt vissiin tappaa. Joo, pitäis. Ei, mut... Aa, ei se on. Ai. Manish! Bap! Tuo olis ollu tosi paino. Tässä kyllä on multihittejä niin paljon, niin... Niin. Mä arvoin, että tää pipi kävi paljon. Mä oon kiinni tohon Phoenix Wrightia. Yks random osuma. Up the top! Jaa! Okei. Okay. Nyt on miehekäs taistelu. Oi oi. Joo, toki! Petääkö? Joo, saaks Manish on nyt pitää? Oi oi oi. 3-1. No joo. No niin, sit se on meikon vuoro mennä alas. Tuska ei moni tiedä, kun toi... Tai toi Gammasarki on naamaa, ettei mitä se pitäis tehdä jossakään. Joo. Joo, toi tässä. Tässä Ali ja... Eloville. Okei, jotain tekeet. Psst. Siinä oli tekemisen miini. Mitä meillä oli next? Eikä kerta. Katoinkin sitä alkuun. Vähän katotaan. Tuli hyvä hypä se drone, mä ainakin. Ai oli. Mut sillä on ihan paskat asti. Joo, vittu ne oli struggle, holy fuck. Tuli sitten. Sano noin. Sano. Painopiste.
City that never sleeps. The fight is on. It's do or die. Fight. Rakula kanssa täällä on hauskoja tällaisia pelaajia, jotka saa sen mielenkiintoisella tasolla. Joo. Kaikilla on jotain. Oppinut vähän. Joo, joo. Näkee aika vanha peli. Niin, nimenomaan. Mutta sanoin ihan samaa, kun se tulee. Ei nyt sinänsä mikään ihme. Mä en tiedä, molemmat sanoo, että näin Turusta, niin nää alkaa olla. Siellä pelataan siinä. Kato, toi, tos loppuu hitstaan niin yhtä jatkaa väärällä. Joo. Sitten tuli pari clean. Jep. Tiepila oli ihan hävyttävä. Likainen kombo, jos käyttää hyvin näitä telejä ja... Joo, se oli siisti, se oli siisti. I like it. Oi, oh, sai tieto. Oi. Run for the fences. Confirm. Whack. 4 mittari. Mikä se oli? Nyt pitäis tappaa. Ei, kamaa. Nyt Aku tappaa. Tapas. Ei. Pojat. Mitä toi veri? Kumpikin vähän. Pääs hänne. Niinku tänne viimeistely on niinku molemmille vähän. Joo, tää oli makea. Dirty money. Oi. Safadoom. Jep. Okei, wow, I'm outta here. Aijaa, se taisi olla siinä. Lol. Oi! Get down! Se on sanonut, että täällä on sen chill. Sori, ei sanonut. Top City. Onks se peli? Ei play, mut tuli ja strong combo. Sit, ei. Oh, crapiko. Oi, Strider on shieldi, jeep. Berkkoon. Got it. Oi. Ei lähe, ei jää alha. Oi, ja siihen jäi nalle. On Strider. No, finish the play. Nice. Jatko. Strider käyty. Veikkaa, mä tiesin, ettei saa. Oh my god, cross up. No niin, nyt alkaa tää riahumi. Fuck, no. Sama tietä uuden. Let's go. Tehtiin sama aloitus. Jep. Strideriin vaan. Jeppi huomaa. Oi. Cross up jabby. Mielenkiintoinen. Marvel. Noniin, perus combo. Ai miksi? Ois saanut siis kulmaa sen niin olis Stinger. Vähän eri combo. Joo, mielenkiintoinen.
Ei aina saa just tietenkin. Mä huomaan yleensä siis pika titit, että on tosi leitä. Tosi leitä. Joo. Oho. Sineet paljon. Oi joo. Miks sä olet vaan tohon pystyy jätkään? Miks sä? S minkä? Putkain. S putkain. Niin, eikö sä kertoo jätkään? Joo, pystyy. Pystyy. Oi oi oi. Takun. Olisiko tässä jo? Ei tietenkään. Pakko reset. No, on siinä periaatteessa. Pääsi haneen, mutta ei mitään. Kaikki. Se on sitten... Mä oon kurdiyhdistä. Onne. Mennään. Oli vähän. Ennen kertaa. Excellent. Päätään hiiriä vähän. Väli lotta ja väli lotta. Niin. Ei sit. Täällä on. Alkaa kello ole paljon. Ei vanha enää jaksa. Haluaa avattaa kiinni. Ette ollu. Etsi pois. Ei uskaltanut ottaa random all. Ei, kyllä tiepi tiimikin on sen verran niin hyvää. Jos se pääsee tekee duunia, niin kivaa. Ja en tiedä, mikään paskapelaaja todellakaan on. Ei oo. Se on välillä puntu sen viimeinen katso. Oi! Välit taas pois. Tääkin. Oli tee komboja. Vaatka hitta. Oi. Se ei vaatka. Rolli. Hankana. Synkältä näyttää. Oi. Väärä asia. Mulla tuli hall projektille läpi. Perkillä pian. Mitä tulee pot? Mikä siellä mukaan on? Hyi vittu kartille! Mitä? Oi! Noin hitpa. Ottaa sen oi. Kiinni. Ei. Come on Tipi! I believe in you! Oi! Yes! Yes! Kill! Nyt pitäis mennä. Yes! Aika ton verran vaan. Vaikka. On kyllä. Tää on kyllä aika paha silleen. Henkilökohta. Mä snappain sitä vittu duun. Joo. Tuo oli paras vaan. On kyllä ihan vitu ärsyttävä, kun Olli pelaa sun. Se osaa kaikki optimikoon. Niin? Ja pelaa tarpeeksi varovasti, ettei tätä itseään riskiä. Oho. Pelaa duumia.
taas kysymys kuuluu, että mikä tiimi on huono. Topa. Jos se on paha. Toikkaa pelkää. Melkein ei riitä. Oh. Oi oi oi. Ollihan voi periaatteessa. Tässä on jo ihan... Tää on larja. Voi... Tää tuhoa tota noin kovaa tos. Sitten tänne. No joo. Oi. Tasee aika hyvin noin. Munkin pitää aina pelaa just pulvarin kai. Horran tai muuta. Vähän trigger happy toi. Oho, miksi se cashback? Se oli mun mielestä kyseenalainen vähän tossa. Olli, mä en tarvitse. Joo, hyvin väisti mut. Noin, mutta missään. Tää kyllä kutehti. Tietyllä, ei tullu ääni. Joo. Nyt ei tuu mitään isoa. Tappaa. Oi. Oi. Sadness. Vähän. Mut tota... Tää... Oh. Tässä nyt konfirmaa hyvin. Oh! Jep. Toi oli... Oli... Toi nice. Todella hyvä. Nice. Nyt sulla on vielä niinku... Toi tehdä vähän... Väkikäsen päivä. Toi oli... Pitkä. Eerialta. Vähän väärä super. Okay. Oi. Nyt on a real Marvel. Ei mitään... X-faktoreita. No. Tuo on superi. Sä kuolet sen. Superi. Hopper. Hyvä. Ei. Poppi, älä. Vito tasa. Kumpi, kumman vaan peli. Nice. Oi. Nois. Oi. Tippi toe. Oli hyvä. Tai pysäytettyä se laasteri. Get ready to brawl. Älä aas. Ei pitäis vaan käyttää Strideriin. Kova crossi. Joo. Ai. Odottavan varovainen. Tässä on vaikka vähän aikaa verkiliinaa tai jotain. Näinkö tullut jämpi? Pelaa. Rider on jo puoli OP. Pani. Oi. Sain. Tarja. Tippa. Tää on raskas. Uphill battle. Oi. Rolla taakse. Ei kun niin joo, ne on tekemättä. Hyvä pointti taas. Mäks larjat. What the win. Ketkä vaan mäsää? Ei tarvi. Tiedät, että kaveri tekee tolleen. Paasaa tommosia ylös-alas juttui. Hyppäät kaveriin kiinni. Siis venaat, että tekee tosta. Toi työntää sitä pois. Vaan backdashtää sitä panina. Oi. Toi oli nice. Tätä mä en oo... Tätä mä en oo... Nähnyt. Tai hirveen. Saako loppu? Saat ei! Loppu, mutta... Oi! Tossa just. Oh, ei. Oi. Aika. Siitä!
Oli paikka. Oh no. Oi mut se kusi! Se olikin reset. Toi karpetti on vammanen, se on lovi. Wow. Get back. Oli näyttää olevan nyt aika hyvä kontrolli. Oh! Se oli makee. Tosi kova show. Oi nyt. Let's go. Onko liian ylhäällä? Ei. Toi voi mennä. Joo, mäkin olisin vetänyt levelle 3. Vähän liikaa. Tone kamppeita. Torvo mulla. Paria ja... Miss? Oi! Kossi! Hard finish. Oli vähän liian lähellä. Nyt taas. Ai ai ai. Ai ai ai. Toi oli vitun hyvä. Jep. Soi! Ai ai ai. Punishing! Ei ai. Oho. 3. Liens käy. Eli on nyt se... Jää jamesi. Tää on mähi näytä. Gauntletti odottaa. Tätä miten sitten päästä. Ei, mitä sä teet? 3. Oh. Nyt. Tämä käy. Kurdi F. Siinä oli taas. Anna välillä käy näitä uusia versioita omasta nukkasta. Sitten seuraavaksi James Hips vastaan. Stickmaster. Pats. Jaa, nää onkin toisinpäin näin. Kymmen. Stickmaster on ykköspuolella. Tajuisin se siitäkin. Kante veti äsken noit tässä, ei oo. Oh. Ei James osaa semmoista. I respect. Eikö like James wave dash, sitä mä vaan. Joo joo, niin James. Ai. En oo muuten nähnyt Rocket Rush. Ai. En oo mäkään joo. Mä unohdin. Tai itseasiassa mä odotin sitä Rocket. Joo joo. Miks? Puhu pieleen. Ja nyt mä sen rohkin. Pakko. Ei. Mitä se oli väärin? Ehkä joku asia. Joo. Tori nyt Amerikka. Joo. Lämmä. Se lähtee. Tuu. Pitäis kuolla. Ei teho sinne. Haki tommoset resetit.
Ai, wiffaa noit slasher. Joo. Ai. Pysä. Pum. Okei, yrittää, Yrittää olla fansit. Olisiko sieltä tullut Stormin normaali TA? Ei, sieltä olisi tullut toi varmaan vielä tohon Iron Manin lopu. Ah, toi on. Koska sen Infinite. Niin, sen Infinite se osaa jo. Pääs muista nähneeni Stormin Infinite. Joo, kyllä sellainenkin on. Kyllä sillä varmasti on jo. Kun on Hulkillakin, niin on kyllä. Siis kyllä ne on nyt löydetty jo kaikille. Tyyliin, melkein kaikille. On niitä monta hahmoa, kyllä varmaan miettää ei ole vielä löytä. Oi. Mä ikinä kuvitellut näkyväni esimerkiksi Hämikselle. Niin. Sitten Oi, nyt tulee Whack Nova. X-Factor 3 Nova on kyllä niin se on tietysti niinku simple but dangerous. Oh, se kuuluu fuck, se siitä lähtee. The drops. Se kuuluu iso ääneen, fuck. Oi, tää on paha matchup, Iron Man. Joo, tää on. On vitu. Vitu niin ikävää, mut sit toisaalta jos toinen... Toinen menee noihin repulsoukeja, se on ihan oma tarina. Itse asiassa nyt kun ei oo enää X-Factoria, niin mä luulen, että tää on doable. Joo. Varsinkin tollasen live. Oi. Peltu. Oi. Vähäitos, nostaa tappokompun. Nolla. Iron Pass, man. Oh, siellä se ei voi olla videot. Oh my god. Sinne meni, jos haluaa tappaa. Ai, droppas. Oh my god, oot sä tosissas? Miten voi? Se halus kaikki osumat. Joo, halus. Greedy motherfucker. Ei. No, eipähän sen tai käyttänyt X-Factoria. Joo, sano. Sä tulee noit tässä. Oi, vähän liian aikaisin. Shield skills. Onhan kirosu. Skills. Oh my. Kapteeni vaan käveli. Ja harjoitella marssia varten. Jep. Oho! Mä veikkaan, että toi ei ollut ihan tarkoituksella, mut ei voi koskaan tietää. Digillä on vähän erilainen tapa väliin. Jep. Unorthodox tinkki. Seal! Kombo. What? Tää tuleeks joku DHC kombo? Se oli vähän... Tommos nähnytkään. What? En mäkään. Se oli kyllä riistä. Se oli... Mä tunnen Nikon. Se ei oo harjoitellu. Se oli riistä. Pure riistä. Tippu just ja mukava. Yes. Ai. 2-0. Noniin. Erittäin hyvä. Noniin. Nyt kuolee molemmat. Oh my god. Niin paljon lämää. Inhami. Ei kyllä Peace. Storm. Ei kyllä Storm. Ah, niin on paha vaan. Tän on paha valmis. Ei tuu. Olis koittaa heittää sen kilven ylös. Toivon, että se osuu. Joo. Sinne. Storm ei oo tiimittää. Hanna. Ei oo mittareita tappaa Stormia. Okei. Ehkä se oikein sitten. Ehkä se... Oi. Oho. Woo. Tada.
Hyvin snipe. Joo. Come on, Taskmaster! Ei joo. Tää on kyllä aika vahva jo. Tää saattaa jopa mennä ihan tonne matsin loppuun saakka ajassa. Noni. Noni. Big damage. Puoli. Oh my god, ei. Miks? Miksi? Miks? Olis voinut tu... No. Up back, up back, up dash, sä voit up back. Menetä. Oh my. Kaks yks. Player 2 wins. All these skills packed in one main fight machine. It's you or die. Fight. Charging star. Round startista vaan suoraan. Ei assist. Ei, mitä turhaa. Overrated. Tää harjoitellaan Infinityä varten, ei sinne oo assisteja. Oh. Oi, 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 mikä konversio. Unibeamin häntä. Joo. Armani. No niin, nyt. Nyt. Ai, ai. PlayStation oli. Se on kyllä aika. Omaa jälkeen. Joo. Oi, oi, oi. No niin, nyt sitten. Okay. Joo, menet kuolee. Oh, kuolepa. Kyllä kuolee. Joo, joo kuolee. Ei, ei kuole. Saa superi. Ei ihan kuole. Saa superi. Tää, kuolee. Oh. Oi, hetkinen. Ai, tää Nova on. On vitu ahmo. Noo, kolme hahmo. On vaan aika vaikee. On, on, on. Nova on. On se järkyttävä hahmo toi Nova X Factor 3. Kolme hahmoa yksinään on kyllä aika paha. Vähän liian hyvä pikku. Palmiin salas. Joo. 3-1. Sit se on Olvaha vastaa Stickmaster. Eiku niin, aha. Juu. Korjauksena James vastaa Olvaha. Hyvin pelasti. Tormi on aina ollut kiinni. Mitä? Tormi on aina ollut vähän kiinni. On. Joo. Ja vähän treenailu. Tulee soolona, se on vähän kiinni, ettei niin paljon damaa. Mutta eikö se tarkoituksena se yhä kombo niinku tosi aikaisin superin THC? Onko se niinku joku improvisaatio vai? Se joku oikein kombo? Siin mun mielestä olisikohan tokas tai ekas eräs ollut. Joo, no. Ei se niin väli. Firebrand. Aa, se tarkoittaa sillä Wolverin kombo vai? Ei, kun se oli Stormilla johon siihen tota sähköpalloon superin. Sait jonkun tosi lyhyen kombo ja sitten menit suoraan siihen superiin. THC. Tai tulee vielä. Joo. Mä en ole ihan varma. Aa, oli ollut keepaway style vähän jäljellä. Paetaan nyt tolti jäädä. Nyt tulee vastaan. Teet. Sieltä UB, oho. Kas jättä. Okei. Okay. Mun mielestä niinku... Tässäkin on... Tänkki. Mä en ole hyvää damakeja. Joo. Poissa! Ai, toi oli vaan huono. Täällä vaan super. Nice. Tapaan. No. Joo. Toi.
Joo, jos se lasketaan fyysisen liikkeen. Voin. En oo ikinä itse asiassa testannut. Se on kuitenkin UB, niin mä en oo ihan varma. Mä oon vähän arvelu. Mä varma. Varma. Tää on tosi paha silleen. Teimi pitää sua paikalla, että tottelee duuni. Ja nyt, mihin tää osuu? No, niin no, tää kuin niitä kombokö. Teimi duum. 1-0. Put die. Olli special. Oi, siitä! Iron Manin kanssa olis saanut helpon mun mielestä. Lähtee spagaat. Onko tollille? Lähteekö? No, vähän liian. Oh. Ei ihan. Vähän liian aikaisesti. Tässä se tuppaa taas uuden. Jep. Voi hyppää noin. Mä pulahan se... Pinwheelitä. Nyt se pitää sitä rollia vielä pois. Pääsee hyppää. Vaihtaa paikkaa. No joo, mut ei siinä oo inui kohden pitkään. Ei se edes kerkeä tekee sitä kärrypyörää loppuun. Aa, tai puoleen väliin edes. Et sä olis niinku päässyt siitä Polestarin alta pois edes. Senkin takia mä otin vähän tuon X-Men tiimi. Joo. Tenttiä. Tenttitkää painat tosi paljon pelaa näitä. Joo. Mieluummin on kiipulee vähän pois. Vähän alkaa. Se oli vähän empivä. Joo. Tää osuu. Tuntelma. Hyvä synergia. Tippo. Jäi. Mä laskee itse Jamesin parhaimmaksi hahmoksi ton kapuun. Kummin. Ajaa. No. Voi johtuu siitä, että Turussa on kaksi Taskmasteria, jotka on mun mielestä parempi kuin James. No joo, eikö puu oo aika vittu kova ja... Oo, ja Petteri on nyt vielä parempi. Haa. Ei puu oo pelannut niin pitkään aikaa, Petteri on pelannut niin paikka. Ja sillä oli muutenkin aina teknisesti parempi Task. Puu on vaan niin semmonen clutch. Joo, niin silloin oli kaikki clutch-hahmot oli Nova. Niin, niinpä, niinpä. Oho, se on jo 2-0 vai? Jep. Päivä metsä. Ei oikein tiiä, mitä tolle partoille pitää. Ongelma, kun päätit sen miksi. Tuo pelko on paljon. Halu jäädä kiinni. Vaan tulee toi. Tumot pressureet. Tässä painan liikaa nappu, mutta tässä olit hit. Jii. Mitä? Se kyllä välttelee koko ajan näitä. Nyt olis tappo. Mä backhasti. Ottaa ton. Joo. No, ja sit. Asit superi. Se on siinä. Miten niin paljon toi? Tosi monta kertaa mä vähän mietin. Mitä uutta? Ehkä suomalaiset vai ei? Tää tosi paljon vähän snappä. Tässä toi V-hitti. Snappais tää aimiineen. Paljon paremmin. Joo. No snappäkin toi on aika usein varattu lähinnä Phoenixille. Kyllä se hyvä on, se sekoittaa aika paljon pakkaa. Oppaa ne lappuun. Pitää kyllä mittari enää toiseen. Jep. Vaan pitäis... Se on varsin... Tää! Toi yks tuottaa. Se on lockdown. Mä tiedän kun... Tää just tuossa... Tää on kunnialla. Joo. No se on yks tapa joo. Tarttu. Siinä olis... Otetaan.
Oho. Painako? Eli paino. Oli. Ja miitä on tuli pallon. Just sai mit. Kata. Paino vaan. Okei, eli muuta ei tarvitse tehdä. Oh. Ei kun se oli äsken. Paska. Mitä? Vittu, sä oot Jalis paska. Ei sanonut mulle, et vittu mä oon paska. Mulla ei oo suonut muutaan. Lämmittää mun sydäntä ja sielua ja... Paha mieli siitä olis tietty tullut. Mut silti mä olisin ansainnut. Mä olisin niin paskasta. Ho, siellä on cool. Jaa, hassi ja hassi. Vitu paha möykytys tuli, mut on tää silti ihan saakutusti peli. Jep. Et paha möykytystä tuli, mut on tää silti ihan vitusti peli. On. Paras peli. Paras peli. Wolf vastaa Wolverine. Oi! Ei tapettu. Nyt vale. Ei! Madness! Arturo! Oi! Pokas Gamma Wave. Mikä speedi? Overhead. Oi, mokas sikit. Ja one more. Korja. Yeah. Mitä? Ui! Auto korrehtas väärään suuntaan. Hyvin korjas Arturiin, mut ei se riittänyt chippaan. Pum! Aaaaah! Kuuk on likintäkö? Hankis silmälasit. Ei, tapa. Stigilla. Oi. X-Factor käytetty jo. No, mutta se on silti Spencer. On siellä Spencer. Oi. Topos. Ei riittänyt luotto. Ei uskonut. Oh,
Oo. Oho. Sinnä meni. Sinne taas mennä jo. Pum! Hyvin luultavasti ohi. Oho. Oho. Lähteekö comeback? Hyvin luultavasti, mut ei välttämättä. Block punish. Hän pitäis saada pikaa näppäimen steakin. Niin, tai sitten oikee hiiri. Niin. Se helpottaisi jo ihan sikana. Se on vakavasti tilaa. Ei. No, tähän se tarvitsee. No, mut sekin on vaan tää paikka, niin... Niin, no se on totta. Täällä on oikeinkin hiiri ollut. Aaaaah, smash! That nice joke. Meteors. Ei, paina! Ei päässy, oli. Tai läpi. Otetaan semmoista. Ai. Kysymys kuuluukin, että mitä tiimiä Olli pelaa, jos se hävii? Se nimittäin osaa noita hahmoja ihan vitusti. Joo. Melkein koko rosterin. Oh! Oi oi. Nappas vielä. Ii. Hakkar sanoi ei. Aaaaaa. Aaaa, rumaa loppu. 2-0. Tää on näistä kuumottava tilanne. Kulkin kanssa reittel. Semmonen. Tuo. Saako henget? Pitäis saada. Joo, loppu viet. Haggaria ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Fuck your shit. I'm all about that fight. Hieno väistö. Oi. Yritys on kova. Tää on mitään kunnon osuminen. Oo! Kovasti haeta. Meni Haggar. Level 3 art. Ja sitten ei. Jos selviää tästä, niin on level 3 art. Sieltähän se tulee. Ui! Olikin riiset. Olikin se. 2-1. Ei vaihtanut. Yllätyin. Mäkin yllätyin. Pelaat on joka matsis eri tiimi. Mä odotin ainakin jotain, jossa on Doom. Ehkä Doom on jo nähty tänne. Tämähän pelaa vissiin aika paljon keskenään. Joo. Oho. Jaa. Ottaako tapa? Ei. Ei se riitä. Ei riitä. Oi oi. Ainakin selvis toi.
tai... Oh, kyllä anti-Wolverine. Ei Berserker Slasher. Down, son! Boing! Oh, nice. Ei koskaan palaa. Kuoli matkalla kotiplaneetalla. Oh, overhead. Blokataan. Kohta räjähtää armorit. Oi ei. Ah. Box. Ei. Ei otettu iloa irti. Oh, oli vähän vaikea ihan. Oh, oli kyllä jo. Oh. Tää. Ai se jäi sinne. Mä ajattelin, että se kerkee saamaan se Antti. Tää on Stickin peli. No. Ei Arttu enää noilla resursseilla tätä voita. Eikö se sekunti aika? Sekin vielä. Välturin saa yhden hahmon pois. Tää on mahdollista. Tää on niin vaikea ohjata. Noni. Asemalla kädellä. Oi. Nyt vaihtuu. 2-2. Vai. Oh, lähteeks? Mikä lähtee oikein? Se harkitaan Vergili. En mä usko, että Vergilia. Tää on sitten top tier. Tulee jotain tosi likasta. Osaan monta hahmoa, niin on vaikea valita. Duumi siellä on saleja ankkurina. No nyt varmaan tulee Duumani ties. Sentinel. I do not agree. Oh. Pointti Haggar. Okei, okay, KBR. KBR. Ei tullu Doomi. Ei tullu Doomi. Niin KBR. Onneksi se löyny veto. Riskit, joita otan, ovat laskelmoituja. Oispa rahaa lyödä vetoa. Niin. Oi. It says no. Oi, pick it up. Siinä oli kyllä hengellä lähtö lähelle Spencerille. Sinne meni. Ei menny. Droppedet. Mihinkä? Ai. Day one. Oh? Haki likasta, mut ei saanut. En tiedä, miks haki kyllä. Spencer olisi tappanut ihan noista teloista niinku oikealla kombolla.
pitäis väkäillä. Oi! Oh. Nyt on kyllä paha. Joo, eiköhän se. Ai, vai oli? Ei. Vai oli? Se on yhden sinne. Ei, se on mahdoton. Still I have one left. Oi. Mokas on taivissa. Ei sit mun pitäis saa OT vielä. Joo, saa se sit. Se oli... Eikö se oo reset? Se on resetti nyt. Hoida sä et. Ei siitä oo tuota mitään pois. Laita Stickmasterille L. Tollille vaan. Resets! We got them! Samalla kiinnellä mennään. Vahva aloitus. Ei kyllä paljon tuntunut Hulkis missään. Ei tuu. Ei kun siellä vaihtuu kuuni Iron Maniks. Katos. Mä tajun. Oi. Siinä kombo. Ai. Hitto toi ääni, mikä lähtee tosta Haggarin tässä. Pum pum pum. Kompa loppuun. Joo. Oo. Oi. Ei ollu mittari pistää charge uudestaan päälle. Oh. Ai vähän jännä ratsas. Se oli kyllä, joo. Onhan ton Wolverine tärkeä ton tiimi. Ei se ehkä ihan noin tärkeä. No. Robot! Oi. Ziploops. Tai otti yhden kolmasosan Ziploopsista. Onko se? Oli jo. Ailman! Sin olla. Aika tasaisia matseja ollu. On. Se nyt on aika odotettavaa kans, jos nää pelaa ihan jatkuvasti keskenään. Niin. Kello on jo 3. Jeesus. Vasta 3. Yö on vielä nuori. Hyvät psykoosit kerkee saada aikaiseksi. Onneksi mä en aja kotiin tänä viikonloppuna. Mut mieti, et Jalis ajaa väsyneenä. Se on koko aikaa väsynyt. No joo. Ai, just oli sanomassa, että haetaanko perfektiin, mut sinne meni. Pitää kyllä käskeä se nukkumaan, jos on. Henkenä riippuu siihen. Ai. Oo! Siellä mashattiin jällä vaan. Haggar sanoo, not today! Not today. Tomorrow. Next week. Fuck punish. Aaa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 a
Vähän luulen, että oli siinä. Ei ollu vielä. Ilman X-Factori on paha tehdä. En sulje pois, mutta on kyllä aika paha tehdä. Joo. Ei. Get tossed! T-back ei vielä loppu. Oh. Oi. Oli aika iso riidi tuolta Ritvoa äsken. Oi. Se oli hyvä rakka. Tapetaan se sentinel. Hulkin pressure katos periaatteessa koko auton jälkeen. Iron Man, lähtis Infinite tällä kertaa, ei. Ennä ratkaisu. Oh, empty jump, bro. Vähän heikolta näyttää Ollilla. Joo. No way! Oh, se oli siinä. 2-1. Se oli sitten... Match point. Ei vai. For Kane Blue River. Oli aika iso wifi. Ei ottanut. Oi. Nice. Se oli aika pahan näköinen. Cross up dash. Vikasta shittiä. Lähteeks? Wave dies. Ei hae niitä TP-luutta, mitä KPR. Ei oo varmaan treenattu. No on ne aika tiukkoja. Kui ihan oikeesti. Aika paha. Oi, it begins! Ei näytä enää. Oho! No niin, level 3. Superi loppuu. Ei tapa ihan. Tai tappa. Ei se hankkari kyllä tapa. Aika uphillia taas. Oho, kyllä. Armanille ei ole kauheasti hyviä matchupia, mutta kyllä tää on yksi niistä. Oh shit. Noni. I wanna believe. Ai. Usko ei riittänyt. Noni. Meillä on voittaja. Stickmaster. Helsinki Installin Marvel mestari. Oho. Olisikohan se siisi, vois opettaa striimin tähän saman tien. Kiitos kaikille, jotka seuras. Ketä täällä seuras vielä? Muuta kuin Sami. Onks tää ketään enää paikka? Välissä. Joo. Joo, aika monille. Yes. Ei muuta kuin ensi tapahtumista. Sumboru.